Kaupunkiin on tulossa uusi sheriffi. Tervetuloa arvoisat katselijat tänne Kämpin peilisaliin suureen pormestari-iltaan. Meillä on vieraana 9 pormestariehdokasta. Tätä tenttiähän voi katsoa sekä Alfa-televisiosta että Helsingin Sanomien ja Iltalehden nettisivuilta. Ihan taatusti kiinnostavaa keskustelua luvassa 1,5 tunnin ajan. Tämä pormestaritentin järjestää Proon pääkaupunkiseudun ja Länsi-Uudenmaan aluejohtokunta ja minä olen Sanna Ukkola. Ja minä olen Lauri Nurmi, tentin toinen juontaja. Tervetuloa minunkin puolestani tänne Kampin legendaariseen peilisaliin. Meillä on aikaa 1,5 tuntia, joten arvon poliitikot pidetään vastaukset lyhyinä ja ytimekkäinä. Osa kysymyksistä ja teemoista on tullut Ammattiliitto Proon jäseniltä. Aloitetaan tiukalla alkukierroksella. Sanna, ole hyvä. Jussi Halla-aho, sä oot ollut valtuutettuna 12 vuotta ja valtuustoaloitteita on tuossa ajassa tullut pyöreä 0. Nyt haluat kuitenkin pormestariksi. Myöskin valtuutettu kollegasi ovat vähän kritisoineet sitä, että olet ollut aika hiljaa. Niin minkä takia Helsingin asiat kiinnostavat juuri nyt? Helsingin asiat ovat kiinnostaneet minua kaikki nämä 12 vuotta. Aloitteet ovat yksi tapa nostaa valtuutetun omaa profiilia, saada merkintöjä ansioluetteloon niin sanotusti. Poliittiset vastustajani ovat tosiaan olleet usein huolissaan siitä, että en ole tehnyt aloitteita. Omat äänestäjäni ja perussuomalaisten kannattajat eivät niinkään. Ja ehkä voisin kysyä, että minkälaisista asioista minun vastustajani haluaisivat minun tekevän aloitteita ja kannattaisivatko he niitä aloitteita. Aloitteiden käsittely on oma prosessinsa, joka kuluttaa sitä niin sanottua veronmaksajan rahaa aika paljon. Ja uskoisin, että kun meillä on 6 hengen valtuustoryhmä, niin jos tekisin sellaisia aloitteita, joita kukaan muu kuin perussuomalaiset eivät tee, niin emme varmaan saisi niille kovin laajaa kannatusta valtuustossa. Hyvä. Ja sitten vihreiden Anni Sinnemäki. Kun olit ministerinä 2010-luvun alussa, niin tarina kertoi, että olisit ollut järjestelmällisesti myöhässä palavereista. Mikä on totuus? Ja jos tulet valituksi pormestariksi, niin saavatko kaupunkilaiset ja kollegasi odotella sitten sinua? Totuus on, että mulla on paha taipumus myöhästyä. Teen kuitenkin töitä sen puolesta, että pääsisin siitä eroon ja olen usein myös ajoissa. Ja täytyy sanoa, että koska rakastan ja kunnioitan kanssapäättäjiäni, niin yleensä esimerkiksi niissä kokouksissa, joissa olen vastuussa sen alkamisajasta, olen useammin ajoissa kuin myöhässä. Mutta tämän eteen täytyy kyllä koko ajan tehdä töitä. Se on sitkeä taipumus. Hyvä. Sitten siirrytään SDP:n Nasima Razmyariin. Sinun palkkasi Helsingin apulaispormestarina on 114 000 euroa. Pormestari ansaitsee noin 200 000 euroa. New Yorkissa ja Lontoon Cityssä pormestarit ansaitsevat vähemmän. Helsingin kaupungin monet työntekijät ovat pienituloisia. Onko Helsingin kaupungin johdon palkka sopiva, liian pieni vai mitä sille pitäisi tehdä? Tietenkin palkan pitää olla kilpailukykyinen, myöskin johdon palkka. Uskon, että kuten hyvin huomaatte, niin palkka ei ole varmasti se oleellinen kysymys, että minkä takia Helsingin pormestariksi ryhdytään ja halutaan, vaan tietenkin rakkaus ennen kaikkea omaa kotikaupunkia kohtaan ja sitä kohtaa, että kaupunkia haluaa kehittää. Tietenkin olen myös paljon puhunut meidän virkamiesjohdon palkasta, ennen kaikkea meidän kaupunkilaisten ja kaupungin työntekijöiden palkasta, jolloin niidenkin täytyy olla kilpailukykyisiä suhteessa näihin muihin kaupunkeihin ja ennen kaikkea myöskin suhteessa yksityisen puoleen. Mennään eteenpäin. Juhana Vartiainen, kokoomuksen pormestariehdokas. Kokoomuksen pormestariehdokkaaksi piti tulla Kirsi Pihan, mutta hän sitten väistyi syrjään. Hän sanoi, että hän ei pysty edustamaan kaikkia näitä mielipiteitä tai mielipiteiden kirjoa, joka kokoomuksen sisällä on. Viittasi tähän hajannukseen ja esimerkiksi Wille Rydman ja Atte Kaleva eivät peitelleet innostustaan siitä, että Kirsi Piha väistyi syrjään. Miten on, Juhana Vartiainen, kannatatko sinäkin Helsinkiä ilman kommunisteja, kuten Atte Kaleva? Tiedättekö, suurten kaupunkien ominaisuus on se, että siellä on hyvin monenlaista väkeä. Helsinkiin, ihan niin kuin kokoomuksenkin, niin täytyy mahtua kaikenlaisia ihmisiä. Se on muuten kaupungeissa ihaninta, että kaupungeissa on todella
eri tavalla ajattelevia ihmisiä ja eläviä ihmisiä. Minä aion olla hyvä pormestari ihan kaikille ryhmille. Myös kommunisteille siis. Kyllä. Nonni. Hyvä. Sitten Vasemmistoliiton Paavo Arhinmäki, tervetuloa. Kiitos. Ja palataan urasi alkuaikoihin. Kun olit kaupunginvaltuustossa nuori Arhinmäki, niin vastustit tällaista Stop Töhryille -kampanjaa, jolla laittomia graffitteja yritettiin Helsingistä suitsia. Onko graffitien maalaaminen ok, mutta sitten yöllinen nuorison autoilu kotilähiössäsi niin vähemmän ok? No mä onnistuin todella tämän veronmaksajille erittäin kalliiksi tulleen ja erittäin kyseenalaisen Stop Töhryille kampanjan pitkäjänteisen. Se oli 7-8 vuoden työ itse asiassa, joka tehtiin sen eteen, että se kaatui ensin aika yksin ja myöhemmin saatiin muita mukaan. Jos ajatellaan Helsinkiä nyt, meillä on katutaidekaupungin osia, meillä on katutaidetta, muraaleja ympäri Helsinkiä, meillä on luvallisia seiniä ympäri Helsinkiä. Sitä pidetään yhtenä Helsingin hienoja piirteitä se, että meillä näkyy tämmöinen urbaani taide. Niin se on mun mielestä aika hieno saavutus, että sen sai aikaan. Mutta lähiöpormestarin pitää myös puuttua siihen, että jos lähiöissä käyttäydytään huonosti, kaahataan vaarallisesti, kovaäänisesti, häiritään ihmisiä, niin ei se ole asiallista. Ei sekään asiallista, että esimerkiksi töhritään ja sotketaan ihmisten taloja. No niin, Mika Ebeling, sinä olet kristillisdemokraattien ehdokas. Helsinkihän on vahvasti mukana tietysti näissä Pride-marsseissa ja Pride-päivänä kaupungin arvoihin on kirjattu muun muassa yhdenvertaisuus. Niin miten sinä pormestarina olisit mukana kehittämässä Pride-tapahtumaa, joka siis juhlistaa homoseksuaalien oikeuksia? Kiitoksia kysymästä. Minä en varmastikaan olisi Pride-tapahtumassa itse mukana ja koen, että se on ongelmallisempi paljon, kun annetaan ymmärtää sitä, suitsutetaan ihmisoikeusargumenteja, mutta loppujen lopuksi se pitää sisällään paljon sellaisia kehityskulkuja, jotka on vaarallisia. Esimerkiksi se, että kouluihin levitetään, niin kun sinne tulee aktivisteja kertomaan, että ihmiset eivät olisi sitä sukupuolta kuin he oikeasti ovat. Ja saattaa olla, että moni nuori ihminen, varsinkin tyttö, tekee itselleen peruuttamatonta vahinkoa tällaisten asioiden takia. Mutta mitä sille Pridelle pitäisi tehdä? No, he saavat järjestää sen tilaisuuden ihan vapaasti ja ihan niin kuin kaikille kuuluu ihmisarvo ja kaikille kuuluu kokoontumisvapaus ja tällä tavalla, mutta itse en siinä olisi mukana. Hyvä. Ja keskustan Eeva Kärkkäinen, lämpimästi tervetuloa. Keskusta on kuitenkin valtakunnan politiikassa maakuntien asialla ja hieman hirteisesti todettuna yksi keskustan päätavoitteistahan on ohjata verovaroja pois Helsingistä sinne maakuntiin. Niin kerro meille, miksi helsinkiläisen pitäisi sitten äänestää keskustaa ja sinua, jos kuitenkin tavoite on puolueella siellä maakuntien hyvinvoinnissa eikä niinkään Helsingin? Keskusta ajaa koko Suomen kehittämistä ja se pitää sisällään niin isot kaupungit, pienet kaupungit kuin maaseudunkin. Ja ajattelen, että kaikkien suomalaisten, myös helsinkiläisten etu on se, että koko Suomessa ihmiset voi hyvin ja yritykset luo työpaikkoja ja Suomi kasvaa. Tiina Ahva, sinisten pormestari ehdokas. Sinä olet sinisissäsi varmaankin tilaisuuden tapahtuman luonteen vuoksi. Sinisillä ei kuitenkaan ole realistisia mahdollisuuksia tietenkään pormestarin paikkaan. Minkä takia te olette joka tapauksessa päättäneet, että sinä olet nyt ehdokkaana? Onko tämä vain julkisuustemppu? Ei, tämä on keino saada näihin tentteihin puhetta turvallisuudesta, koska mä seurasin viime syksynä, kun suuret vanhat puolueet valmisteli kuntavaaliohjelmiaan ja sieltä puuttui täysin turvallisuuteen liittyvät teemat, vaikka Helsingissä koulukiusataan yli 10 000 lasta, Helsingissä katujen ja kotien väkivalta kasvaa ja raistuu. Ne on asioita, mistä mun mielestä täytyy puhua ja sen takia mä oon puhumassa niistä täällä. Ja sitten Eva Biaudet, RKP:n pormestariehdokas. Teillä tietysti tuo ruotsin kielen asema on aina ollut ykkönen. Helsingissä on kuitenkin yhä enemmän vieraskielisiä ihmisiä. Venäjänkieliset ykkösenä, mutta somalinkieliset tulevat heti kakkosena. Niin, mikä peruste tässä tilanteessa on enää sille, että ruotsi on monissa Helsingin kaupungin työtehtävissä pakollinen kieli osata? No, ja aika lyhyt vastausta. Olit valmiina, että teen pitkän selityksen. Mielestäni aika luonnollista. Helsinki on ollut kaksikielinen kaupunki, kuten Suomikin, ja olemme kaksikielinen maa. Ja siinä mielessä
kaksikielisyys on myös tällainen ikkuna Pohjoismaihin, ulkomaailmaan, ja jollain tavalla turvataan myöskin meidän pohjoismaiset arvot ja tällainen niin kuin kansainvälisyys. Mielestäni meille monelle ruotsinkielisille olemme kaksikielisiä ja olemme ylpeitä siitä, että voimme elää Suomessa yhdenvertaisina sekä suomeksi että ruotsiksi. Hyvä, ja sitten mennään näihin meidän varsinaisiin teemoihin. Eli ensimmäisenä teemana on koulutus ja syrjäytymisen ehkäiseminen. Kyllä vain. Ja Juhana Vartiainen, kokoomuksen ehdokas. Puoluetoverisi Jan Vapaavuori on tällä hetkellä Helsingin pormestarina. Hän jarruttaa koulusäästöjen perumista. Käytännössä tilanne on se, että Helsingin kaupungin peruskouluissa ryhmäkoot uhkaavat suurentua. Rehtorit eivät voi tehdä budjettejensa tällä viikolla. Siellä joudutaan vähentämään koulunkäyntiavustajia. Onko tämä kokoomuslaista politiikkaa, että yritetään suurentaa ryhmäkokoja ja vähentää koulunkäyntiavustajia Helsingin kouluista, kun koronakriisin vaikutuksetkin ovat vielä päällä? Mun käsittääkseni ei ole tehty siis leikkauksia tai säästöjä, mutta voidaan kysyä, että onko väestön lasten määrän kasvun mukana pysyneet nämä määrärahat. Mutta se, mistä pormestari Vapaavuori pitää kiinni, on tämä budjettiprosessi ja budjettisäännöt. Ja se on jotain sellaista, joka meille kaikille on todella tärkeää. Että ihan niin kuin me tässä koronakriisissä maailmalla nähdään, niin ne maat, joilla on ollut kaikkein kurinalaisin finanssipolitiikka usean vuoden ajan, ne on myös ne, jotka voi elvyttää enemmän. Ja sen takia pormestarin tehtävä on myös pitää kiinni tästä kurinalaisuudesta, ja uskon, että tässä päästään ratkaisuun, mutta tärkeää on, että mun mielestä, että pitäydytään siinä menonlisäysehdotuksessa, jonka virkamiehet ovat todella kyenneet perustelemaan tällä koronasidonnaisuudella. Nythän siellä on ilmaantunut vaalien alla paljon muitakin toiveita, mutta olennaista on nyt sitten se, että kun tulee uusi valtuusto, niin me luomme sellaisen menosäännön ja menokehyksen, joka sisältää kyllä toipumisrahaa, mutta on myös kurinalainen pitkällä aikavälillä. Kiitos. Anni Sinnemäki sieltä jo heilutteli. Vihreät on ollut mukana päättämässä noista koulutusleikkauksista ja nyt haluatte sitten kuitenkin perua ne. Niin minkä takia te ette alun perin vastustanut noita koulutusleikkauksia, kun kuitenkin hallituksessa kovasti huudatte koulutuksen kunnian palautuksesta? Alun perin syksyn budjettineuvotteluissa me emme tietenkään tienneet, että kuinka paljon ja täsmälleen minkälaista lisärahoitusta koronakriisi vaatii. Ja tässä mun mielestä täysin sovittu yhdessä budjetin hyväksyneiden ryhmien sopima prosessi on ollut sellainen, että nyt olisi itse asiassa jo pitänyt kaupunginhallituksen käsitellä nämä lisärahat, jotka on tarvittu tähän tilanteeseen, jossa koulut tarvitsee lisärahoitusta, koska meillähän on tilanne, jossa oppilaiden kuormitus ja erityisen tuen tarve on kasvanut tämän kriisin takia poikkeuksellisella tavalla. Eli todellakin täytyy pitää kiinni sovitusta, ja sitä nyt ei mielestäni ole tehty, koska on selvää, että jo tämän aikataulun takia koulut tarvitsee täsmällisen tiedon rahoituksesta ensi syksyksi, ja tämä aikataulu on nyt aika myöhäinen. Eli sovitun prosessin mukaista olisi se, että tämä olisi jo tullut. Kiitos. Tämä asia. Paavo Arhimäki, Vasemmistoliitto ei ollut mukana ja te kritisoitte kokoomusta ja vihreitä ja SDP:tä näistä koulutusleikkauksista ja sinä siellä kovasti huidot, niin ole hyvä. Niin siis viime syksynä, kun käytiin budjettineuvotteluita, niin Vasemmistoliittohan oli niissä viimeisen asti mukana, ja meidän tavoite ja pyrkimys viimeisen asti on se, että koulutusleikkauksia ei tehdä. Kyllä jo viime syksynä tiedettiin, että tarvitaan koronan jälkihoito-ohjelma, ja tiedettiin, viranhaltijat oli lautakunnalle laskenut, että mitä tämä merkitsee: ryhmäkokojen kasvattamista, resurssiopettajien, erityisopettajien vähentämistä, ja sen vuoksi me esitimme valtuustossa, ja siitä äänestettiin, että tehdäänkö näitä koulutusleikkauksia. Vasemmistoliitto oli sitä mieltä, että samalla tavalla kuin valtakunnan tasolla ollaan
panostettu koulutukseen, niin myös Helsingissä pitää panostaa. Ja Juhana Vartiainen on oikealla, mutta hän on myös oikeassa siinä, että eihän tässä niin kuin tehdä mitään sellaisia uusia asioita, vaan tässä korjataan suoraan niitä leikkauksia, jotka listattiin jo joulukuussa, ja on hyvä, että niitä nyt korjataan. Ja pidän erittäin ongelmallisena sitä, että pormestari Vapaavuori on jarruttanut tätä nyt, kun muutkin puolueet on herännyt siihen, miten suuria ongelmia tämä luo. Ei kysymys ole siitä, että hän pitää kurinalaisuudesta kiinni, vaan hän estää demokraattisen prosessin toteutumista. Ja tässä on pahinta se, että tänäänkin me ollaan oltu rehtoreihin ympäri Helsingin yhteydessä, niin he ei pysty tekemään ensi vuoden budjettiin, tämä tulee niin myöhään nyt tämä päätös, jota taas jarrutettiin, että syksyn budjetit pitää lyödä lukkoon. Se tarkoittaa sitä, että monessa koulussa ryhmäkokoja joudutaan kasvattamaan. Siksi se pitäisi saada maanantain kaupunginhallitukseen ja pikaisesti kiireellisellä asiana keskiviikon valtuustoon, jotta me voidaan päättää sitä niin, että kouluissa pystytään vielä hankkimaan ne resurssiopettajat, erityisopettajat, huolehtimaan, että luokkakoot eivät kasva. Hyvä, otetaan sitten SDP:n Razmyar. Kyllä me muutkin puolet olimme hereillä budjettineuvotteluiden aikana, erityisesti hereillä sen suhteen, että millaiset meidän talouden näkymät on. Kasvatuksen ja koulutuksen toimiala sai budjettineuvotteluista noin 22 miljoonaa, ja silloin yhteisesti sovittiin niiden puolueiden kanssa, jotka olivat budjettisovussa mukana, että tähän palataan nimenomaan näiden ylitysoikeuksien myötä, koska me emme tiedä, miltä tuleva vuosi näyttää, ja se on ollut yhteinen ymmärrys. Se, että pormestari Vapaavuori ei ole ollut budjettineuvotteluissa mukana, se, että hän ei itse noudata näitä sääntöjä tässä aivan virheellisesti. Juhana Vartiainen sanoi, että hän on halunnut noudattaa sääntöjä, kun tietenkin tästä näkökulmasta, mistä me katsomme, niin hän nimenomaan ei ole noudattanut niitä yhteisiä sääntöjä, mitä me olemme silloin ryhmien kanssa budjettineuvotteluissa sopineet. Mutta kyllähän tämä on täysin absurdi tilanne, että vaikka hän toisi esityksen, niin koulujen kannalta aikataulullisesti ollaan jo myöhässä. Tässä on ollut useita viikkoja koulutuksen ja kasvatuksen lisäksi, niin oma toimialani myös kulttuuri- ja vapaa-ajan toimiala on tehnyt ylitysoikeusesityksen. Eli kyllähän tässä kaupungissa tarvitaan varmuutta, ennakoitavuutta ja ennen kaikkea pelisääntöjen ymmärtämistä, mutta kyllä tämä tietyllä tavalla herättää myös pormestarin aseman ja vallan ja ennen kaikkea vallan väärinkäyttöä. Ja tämä on kiinnostavaa. Otetaan tähän mukaan RKP:n Eva Biaudet, kun SDP Razmyar tässä otti esille, että tämä olisi pormestarin vallan väärinkäyttöä ja että Vapaavuori rikkoo näitä sääntöjä, niin kysytään toisen porvaripuolueen edustajalta RKP:n Biaudeltä, rikkooko pormestari Vapaavuori nyt jotain yhdessä sovittuja sääntöjä? Mikä on teidän näkemyksenne? Kiitos puheenvuorosta. Mielestäni hän kyllä aika taitavasti venyttelee ainakin sääntöjä. Mun mielestä tämä nyt osoittaa tämän pormestarimallin yhden ongelman. Et itse asiassa lähtökohtahan on, että pormestari ja varapormestarit niin kuin kollegiona tavallaan, vaikka he ei sitä ole, mutta että yhdessä myöskin valmistelevat ja tekevät niin kuin ratkaisuja poliittisesti, jotka sitten joilla on tukea valtuustossa. Ja tässähän nyt lautakunnassa on löydetty ratkaisuja, on nähty, että tarvitaan lisää rahoitusta. Niin mielestäni nyt on kyllä aika ongelmallinen tilanne se, että niin kuin enemmistön poliittista tahtoa ei haluta noudattaa. Ja toivoisinkin, että tässä ei olisi niin paljon tästä valtakeskustelua tai periaatteellista asemoitumista, vaan että nähtäisiin, että valtuuston tahto on, että koulutus sitä puuttuvaa osaa, joka nyt tarvitaan koronan jälkeen, niin että se laitetaan sinne. Anna vielä Tiina Ahvalle, sinisten Tiina Ahvalle, kun sinä olet viittilöinyt pidemmän aikaa, niin kysytään, että mitä mieltä sinä olet, että rikkooko Vapaavuori sääntöjä ja mitä kouluille pitäisi tehdä? No mä oon sitä mieltä, että jos me puhutaan tässä vaan toimintatavoista, niin me annetaan poliitikoille mahdollisuus piiloutua sääntöjen ja tämmöisten sanattomien sopimusten taas. Siis tässä on kyse siitä, että laitetaanko lisää rahoitusta koulutukseen vai ei. Ja nyt jos me mietitään koronaa, niin mihin korona kaikista eniten on osunut, on siis peruskouluikäiset lapset ja heidän koulutuksensa. Siellä ei ole välttämättä ollut lähiopetustakaan ihan kaikilla asteilla. Siellä on ollut huomattava kiire, stressi, digitaalisen opetuksen tuominen, kaikki sellainen, mikä on vaikeuttanut opettajien arkea, esimerkiksi estänyt koulukiusaamistapausten huomaamisen, kun ne yhä enemmän on sitten siirtyneet verkolle ja vapaa-aikaan. Ja näiden asioiden vuoksi juuri koronassa se sijoitus, joka koulutukseen nyt tehtäisiin, olisi investointi, paljon parempi investointi kuin ne, mitä kokoomus kyllä mielellään sinne investointipuolelle ajaa. Investoidaan mun mielestä enemmän ihmisiin kuin rakennuksiin, jos pitää näin päättää. Ja nyt otetaan ensimmäinen yhteiskysymys. Sitä ennen ihan lyhyesti Juhana Vartiainen,
yhdellä virkkeellä, kun kokoomus oli näin kovan ryöpytyksen alla äsken. Onko teillä joku puolustautumisargumentti vielä? Siis haluan vain todeta, että pormestari Vapaavuori käyttää aivan normaalia valmistelijan valtaansa ja Helsingin kaupunki ei ole koskaan ennen samalla tavalla kesken vuotta rikkonut budjettia. No niin, me pääsimme tässä aika kiinnostavasti. Siitä, mitä on sovittu budjettineuvotteluissa avoimesti. Hyvä. Kiitoksia. No niin, hyvät ehdokkaat, hienoa, että saatiin tämä tentti näin vauhdikkaasti ja asiakeskustelulla. Tässä tuli jo heti näkemyseroja, mutta pysytään aiheessa, mutta yhteiskysymyksellä. Pyydän teitä kohta nostamaan kätenne ja kysymys kuuluu, tai sitten pitämään sen alla. Kysymys kuuluu seuraavasti. Koronavuonna Helsingin kaupunkikonserni teki 500 miljardia euroa voittoa. Huhtikuussa Helsingin kaupungin työntekijät, esimerkiksi lastentarhan opettajat ja peruskoulujen opettajat, odottivat vuotuisia tuparahoja. Tämä tuparaha on tällainen tulospalkkioraha, pieni, mutta palkassa hyvinkin merkityksellinen pieni- ja keskituloisille ihmisille. Kaupunki päätti olla maksamatta näitä tuparahoja ja samaan aikaan juhlapuheissa puhui koulutuksen puolesta ja kiitteli työntekijöitä. Käsi ylös, kuka olisi teistä maksanut nämä tuparahat työntekijöille? Jussi Halla-aho, Nasima Razmyar, Paavo Arhinmäki, minä kerron vain Eeva Kärkkäinen, Tiina Ahva, Eva Biaudet. 3 olisi maksanut. Anni Sinnemäeltä 5 olisi siellä. maksanut. Anni ei olisi maksanut. Etkö halua helpottaa uupuvien ja hyvin väsyneiden työntekijöiden arkea vai minkä takia et olisi maksanut? Haluan helpottaa väsyneiden työntekijöiden arkea, mutta tämän tulospalkkion säännöt eivät täyttyneet ja sen takia hyvin laajalla enemmistöllä oikeastaan siitä ei nyt tarvinnut edes tehdä tänä keväänä päätöstä, vaan niiden sääntöjen mukaan, jotka oli sovittu, niin nämä ei tullut maksuun, koska siinä on tietyt kriteerit. Samaan aikaan kuitenkin on tosi tärkeää, että kaupunki on palkkapolitiikassa aktiivinen ja meillä on ollut palkkakehitysohjelma, joka on nostanut useiden alojen palkkoja, mikä on ollut tosi hyvä asia, esimerkiksi varhaiskasvatuksen opettajien ja sosiaalityöntekijöiden palkkoja. Ja me ollaan lisätty kaupungin palkitsemisessa kertapalkitsemista ja myös sitten sosiaali- ja terveydenhuollon työntekijöitä on erityisesti palkittu koronatyöstä. Eli kannatan kannustavaa palkitsemista, reilua palkkaohjelmaa ja sitä, että palkitsemista käytetään rekrytoinnin ja niin kuin hyvän työsuorituksen apuna, mutta tässä asiassa ne kriteerit ei täyttynyt. Sitten Ja Anni Sinnemäki tuossa sanoi, että kriteerit eivät täyty ja Paavo Arhinmäki, minä olisin sinulta kysynyt, onko tämä populistista vaalipuhetta, kun sinä olisit maksanut tämän, vaikka kriteerit eivät täyty? Itse asiassa hämmästelen, että Jussi Halla-aho ja Nasima Razmyar nosti käden ylös, koska tästä on äänestetty valtuustossa. Eikä perussuomalaiset eikä sosiaalidemokraatit äänestäneet sen puolesta, että nämä tulospalkkioita vastaava kertakorvaus olisi tullut. Että tässä Anni Sinnemäki ja Juhana Vartiainen olivat rehellisiä. Tässähän on kysymys siitä, että se meidän tulospalkkiomalli johti siihen, että tulospalkkioita ei olisi tullut vuonna, jolloin saatiin lähes 500 miljardin ylijäämä, johtuen siitä, että koronan takia tuli sote-puolella ylityksiä. Se oli täysin kohtuuton tilanne. Työntekijät, aivan oikein työntekijäjärjestöt laajalla rintamalla totesi, että tämä on kohtuutonta. Ja sen vuoksi Vasemmistoliitto teki esityksen, jossa kertakorvaus olisi vastaavan suuruinen kuin tässä samassa kohdassa joka vuosi on tullut näitä tulospalkkioita, olisi maksettu kaupungin työntekijöille. Ja tätä me esitimme kaupunginhallituksessa, tätä esitimme valtuustossa, mutta valitettavasti aivan niin kuin Anni Sinnemäki sanoi, niin siihen ei saatu enemmistöä taakse, että se olisi ollut reilua ja oikein. Kiitos Paavo Arhinmäki. Annetaan nyt Jussi Halla-ahon ja sen jälkeen Nasima Razmyarin molempien kertoa, miten he olisivat toimineet. Jussi Halla-aho, olkaa hyvä. Niin, tai miksi te äänestitte nyt toisella tavalla kuin valtuustossa? Saanko nyt aloittaa vastaamisen? Saa. Tämä kysymyksen asettelu on äärimmäisen populistinen. On aivan selvää, että monet julkisen sektorin työntekijät, ennen kaikkea opettajat, jotka joutuivat vuosi sitten polkaisemaan käytännössä tyhjästä pystyyn erilaisia etäopetusmalleja ja kokonaisuutena suoriutuivat sitä erittäin hyvin. On epäoikeudenmukaista, että heidän venymistään ei ole huomioitu, mutta aivan kuten tässä valtuustokeskustelussa, johon ehdokas Arhinmäkikin viittasi, niin toimme siinä esille sen, että oikeastaan melkein kaikki ryhmät ovat kärsineet
Ja ennen kaikkea ne yksityisen sektorin työntekijät, joiden firmat on pantu kiinni, joiden työskentely tai yrittäminen on tehty mahdottomaksi sinänsä epäilemättä tarpeellisten koronarajoitusten vuoksi. Tämä asetelma on vähän hankala, koska me voisimme poimia melkein minkä tahansa työntekijäryhmän julkiselta tai yksityiseltä sektorilta ja todeta, että se ryhmä on kärsinyt erittäin paljon koronasta. Niin, erittäin monet ovat. Ja kuten silloin toin keskustelussa esille, niin kaupungin työntekijöillä on kuitenkin ollut se, sanotaan, siunaus verrattuna monien muiden sektoreiden työntekijöihin, että heillä on ollut työpaikka, heillä on ollut työskentelymahdollisuus. Ja sekin on tällaisina aikoina aika paljon. Itse kiinnittäisin näiden, sanotaan, ruohonjuuritason työntekijöiden osalta ennen kaikkea huomiota palkkatasoon, enkä niinkään kertaluonteisiin korvauksiin. Ja tähän liittyy sitten elämiskustannuksiin, joihin varmaan palaamme myöhemmin tässä keskustelussa. Tämä on paljon akuutimpi kysymys, ja se epäsuhta, joka kasvaa kaupungin johdon, sekä virkamiesjohdon että luottamushenkilön johdon ja toisaalta niiden ruohonjuuritason työntekijöiden välillä. Tässä nyt eri lailla kuin valtuustossa. Tässä käsin on pakko nostaa johonkin asentoon, ja ikävä kyllä kaikki vastaukset ovat vääriä tällaisessa kysymyksessä. Nasima. Tästä olen täysin samaa mieltä, että meidän isompi haaste on tietenkin tämä laajempi palkkakehitysohjelma, johon toivon, että kaikki puolueet sitoutuvat ja yhdessä mietitään, että millä tavalla Helsingin kaupungin työntekijöiden palkat ovat kilpailukykyisiä, mutta tähän tulospalkkiokysymykseen nostin myös käteni ihan siitä syystä, kun toimittaja kysyy, että olisiko pitänyt maksaa. Ilman muuta olisi pitänyt maksaa. Se, että kriteereitä emme pystyneet täyttämään, se, että kriteerit ovat epäoikeudenmukaiset, nimenomaan tuloksesta ei makseta. Mutta anteeksi, kysytään nyt sitten perustelu. Te vetoatte useampikin nyt näihin kriteereihin. Nasima Razmyar, eikö valtuusto voisi sitten muuttaa vaikka yhdessä kokouksessa kriteereitä? Toivon. No siinä vaiheessa, kun kriteerit ovat, niin niitä ei voida muuttaa, mutta tästä eteenpäin kyllähän sosiaalidemokraattien tavoite nimenomaan budjettineuvotteluissa oli säilyttää tämä tulospalkkiojärjestelmä. On myös siitä keskusteltu, että koko järjestelmästä luovutaan, mutta kuten tässä Anni Sinnemäki sanoi, niin täytyy myös muistaa, että kyllähän me olemme henkilöstöä muistaneet myös tämän koronavuoden aikana. Meillä tuli nämä kulttuuri- ja liikuntasetelit, noin 7,5 miljoonaa euroa sote-henkilöstöä olemme muistaneet, mutta kyllä ymmärrän, että tällaisen valtavan vaikean vuoden jälkeen, jolloin meidän henkilöstö on venynyt, antanut valtavan paljon, kaupunki tekee tällaisen tuloksen, niin kyllähän se tuntuu epäoikeudenmukaiselta ja ilman muuta näitä kriteereitä ja tulospalkkiojärjestelmää pitää uusia ja ennen kaikkea säilyttää. Otetaan vähän pienemmistä puolueista välillä. Mika Ebeling, sinulla on ollut käsi ylhäällä. Tietysti kaupungin työntekijät ovat kovin väsyneitä. Miten heitä pitäisi palkita? No siis tästä tulospalkkioasiasta sanon sen, että kun meillä on ollut ne säännöt ja ne ei ole toteutunut, niin sen takia minusta ei ollut perusteita maksaa tulospalkkiota. Me ollaan kaikki kärsitty. Jos tulospalkkion saisi riippumatta siitä tuloksesta, niin silloin pitäisi olla palkan korotus. Se minusta voisi olla ihan perusteltu ratkaisu. Ja me on kiinnitetty huomiota matalapalkka-alojen työntekijöiden palkkaukseen. Ja sillä tavalla, koska on esimerkiksi, jos me ajatellaan vaikka lastentarhanopettajia tai muuta, että jos meiltä puuttuu työntekijöitä, niin miksi rekrytointiongelmissa ei palkalla hoidettaisi myös matalampien palkkojen rekrytointiongelmia, vaan ainoastaan sillä korkeilla palkoilla. Ja sanon vielä sen, että tästä rekrytointiongelmasta, kun tästä puhetta kaupungin pormestareiden palkoista, niin olin valtuustossa pitänyt esillä sen, että se oli liian korkea minun mielestäni. Ja Eeva Kärkkäinen siitä vierestä. Tässä on ollut hyvää keskustelua näistä palkoista, mutta haluan nostaa esiin toisen näkökulman siihen, että onko Helsingin kaupunki houkutteleva työntekijä, ja se liittyy työoloihin. Siihen esimerkiksi, mistä tässä aiemmin puhuttiin, että millaiset ryhmäkoot kouluissa on, onko sijaisia, vakituisia sijaisia varhaiskasvatuksessa, millaista johtamista tässä kaupungissa on. Ja kyllä huolestuttavan paljon kuulee myös viestiä siitä esimerkiksi opettajilta, lastentarhaopettajilta, sairaanhoitajilta, että valitettavasti esimerkiksi sijaisia ei välttämättä palkata silloin ja muut joutuu venymään vaikka sairastapauksissa. Ja tämä on myös tärkeä puoli tätä Helsingin kaupungin työnantajapolitiikkaa. Entä sitten Juhana Vartiainen ja Anni Sinnemäki? Te olette kuitenkin tietyllä tapaa osittain tämän kisan ennakkosuosikkeja. Molemmilta lyhyt vastaus. Jos teistä tulee pormestari, muutatteko tulospalkkiojärjestelmän kriteereitä?
Mä olen sitä mieltä, että Suomen julkisella sektorilla ja kunnissa yleisesti meillä voisi olla parempi palkkakehitys, eikä se näkymä ehkä ole niin huono, koska nämä on kuitenkin, monet näistä aloista on työvoimapula-aloja. Mutta olennaista on kuitenkin se koko palkkausjärjestelmä. Nämä tulospalkkausasiat on Suomessa tällainen ylimääräinen lisä. Ja niistä todella mä olen iloinen, että Anni vastasi niin kuin vastasi, koska tulospalkkiosopimukset, ne on tehty noudatettaviksi ja niissä on ajateltu niitä lopputuloksia. Ja jos ne kriteerit ei toteudu, niin toimitaan tietysti sen mukaan. Että musta täytyy työmarkkinoilla noudattaa sopimuksia, mutta mielelläni aion kehittää palkkausjärjestelmää. Ehkä tiedän siitä jotain. Pitkään Ruotsissa oltuani ja nähtyäni, miten julkisella sektorilla palkat voi myös nousta, kun palkkausjärjestelmää kehitetään. Ja sama kysymys Anni Sinnemäelle, muutatko sinä noita kriteereitä, jos sinusta tulee pormestari? Helsingin tulevaisuuden kannalta seuraavat valtuustokaudet on sellaisia, että meidän on todella tärkeää olla hyvä työnantaja ja palkita työntekijöitä oikeudenmukaisesti. Me ei muuten saada rekrytoitia työntekijöitä kaupunkiin. Mun mielestä tämä meidän tulospalkkiojärjestelmä, joka on jo sisällään itse asiassa vähän edellyttänyt palveluista säästämistä, jotta se tulisi maksettua työntekijöille, ei ole sellaisenaan hyvä, ja pormestarina haluan itse olla kehittämässä sellaista palkitsemisjärjestelmää, jossa ihmisen oma työsuoritus on ennen kaikkea ja sen tiimin ja läheisten työntekijöiden työsuoritus johtaa siihen palkitsemiseen, eikä kriteerit ratkea siitä, että onko vaikka jollain toisella toimialalla budjetti ylittynyt vai ei. Hyvänä työnantajana oleminen se tulee olemaan meille niin kuin tärkeämpää kuin se on edes ollut tähän asti. Otetaan tähän vielä, sen jälkeen mennään eteenpäin. Paavo Arhimäki, Vasemmistoliitto kilpailee perussuomalaisten kanssa apulaispormestarin paikasta, mahdollista sellaisesta. Saatte vielä puheenvuoron tähän. Ja sosiaalidemokraattien ja kokoomuksen ja vihreiden kanssa. Mutta siis pitää nähdä, että palkoista päättäminen on työnantajan ja työntekijän välinen neuvottelu. Ja tulospalkkiot on neuvoteltu myös näin. Ja meidän tulospalkkiojärjestelmä jo ennen tätä koronaa, niin siinä oli ongelmia, että se oli epätasapainossa eri toimialojen välillä. Mutta nyt nähtiin se niin kuin suuri epätasapaino, että koronan takia kustannukset oli noussut, jota valtio kuitenkin korvasi, mutta se johti siihen, että koko tulospalkkiojärjestelmä romahti. Eli sitä pitää yhdessä työntekijöiden työnantajien välillä neuvotella uusiksi. Mutta se, mitä me esitettiin, ei ollut tulospalkkio, vaan kertakorvaus, joka oli saman suuruinen kuin keskimäärin tulospalkkio on ollut. Se olisi ollut 6% tästä Helsingin kaupungin viime vuoden tilinpäätöksen mukaisesta voitosta. Eli se oli nimenomaan mietitty tarkalleen niin, että se ei riko tätä tärkeää periaatetta työntekijöiden ja työnantajien välisestä neuvottelusta. Olisi ollut kohtuullista, että vaikeana koronavuotena 6% siitä tuloksesta, jota Helsinki tuli, niin olisi tullut tulospalkkioina työntekijöille, jotka on tehnyt tosi kovaa työtä ja vaikeissa olosuhteissa. Ja mennäänpä sitten eteenpäin seuraavaan teemaan, eli puhutaan nuorten pahoinvoinnista ja yksinäisyydestä. Ja mä osoittaisin ensimmäisen kysymyksen apulaispormestari Nasima Razmyarille. Sinä olet 4 vuotta istunut siellä apulaispormestarina. Tietysti me kaikki tiedetään, että nuoret voi pahoin ja koronavuosi on vaikeuttanut tilannetta entisestään. Jonot mielenterveyspalveluihin on tosi pitkät ja eivät näytä lyhenemisen merkkejä. Niin 4 vuotta siellä istuneena, minkä takia ette ole saanut näitä asioita kuntoon? Tietenkin 4 vuoden aikana ollaan myös erittäin paljon erilaisia asioita saatu myöskin kuntoon. Meillähän silloin kun aloitettiin, niin meillä oli yhteinen strateginen tavoite nimenomaan. Teemme kaikkemme sen puolesta, että nuorten syrjäytymisen kierre saataisiin loppumaan. Meillähän on sitä varten olemassa myöskin erillinen kärkistrategiaohjelma, joka lähtee nimenomaan siitä, että ne nuoret, jotka tarvitsevat eniten apua, niin niitä nuoria ennen kaikkea autamme. Sosiaalidemokraattien tavoitteista olemme lisänneet myös tätä erityiskohtelun rahoitusta eri kouluille ja ennen kaikkea myös kulttuuri- ja vapaa-ajan palveluihin, joihin esimerkiksi nuorisotoiminta myöskin kuuluu. Mutta sitten
tietenkin tämä viimeinen vuosi on täysin poikkeuksellinen ja ne haavat ja ne ongelmat, jotka me nähdään tällä hetkellä, niin valitettavasti jää meille vielä huomattavasti pidemmäksi aikaa. Ja nyt on erittäin tärkeää kääntää katseet myöskin tulevaisuuteen ja tulevaan valtuustokauteen, mitkä on ne toimet, mitä me tehdään, mitkä on ne tavoitteet, mitä me asetamme ja mitkä on ne resurssit, mitä me käytämme nuorten hyvinvoinnin puolesta. Ja otetaan tämä sama kysymys vielä Anni Sinnemäellä. Helsinki on tietysti erittäin vauras kunta ja rahasta ei pitäisi olla kyse, niin onko tässä kyse tahdosta? Mä näkisin, että me lähdetään tähän tulevaan valtuustokauteen tietenkin tosi poikkeuksellisesta tilanteesta. Ja niin kuin tässä on hyvin tullut esiin, niin mä luulen, että me kaikki ymmärretään, että rajoitukset on ollut nuorille raskaampia kuin ne on ollut muille väestöryhmille ja muille ikäryhmille. Ja itse tavoittelen sitä, että Helsinki on maailman inhimillisin pandemiasta toipuva kaupunki, ja se tarkoittaa sitä, että meidän täytyy resurssoida mielenterveyspalveluita nuorten osalta erityisesti, ja sitten meidän täytyy huolehtia siitä, että nuorten harrastukset pyörivät sillä tavalla, ja tehdä ehkä erityisesti työtä sen eteen, että nuoret palaa harrastuksiin, ja sitten huolehtia tästä koulutuksesta ja siitä, että siellä resurssit on kunnossa. Mutta Anni Sinnemäki, sinäkin olet siellä 4 vuotta nyt istunut pormestaristossa, niin miksi et ole tehnyt näitä asioita vielä? Jos mä ajattelen vähän, mitä asioita on tehty, tässä ehkä eniten töitä mun mielestä nuorten mielenterveyden puolesta on tehnyt apulaispormestari Sanna Vesikansa, joka on omalla toimialallaan huolehtinut siitä, että meillä on tällä hetkellä jo avattu matalan kynnyksen mielenterveyden palvelupisteitä. Niitä on avattu 2, syksyllä avataan 3, ja tavoitteena on, että niitä olisi kaikkialla kaupungissa. 600 000 ihmistä kuitenkin Helsingissä, riittääkö 2? Sen takia niitä tarvitaankin enemmän ja 3 avataan ja varmasti ensi valtuustokaudella sitten avataan lisää. Tässä ehkä hienointa on silti se, että se toimintamalli on uusi. Nämä on paikkoja, jonne nuoret voi kävellä sisään ja saada apua ilman, että on pitkää byrokratiaa sen selvittämiseksi, että saanko minä ylipäätänsä tulla tänne. Ja sitten ehkä toinen, jonka nostan esiin siitä työstä, mitä on tehty, on se, että on luotu uusia toimintamalleja erikoissairaanhoidon ja perusterveydenhuollon välille siinä, että millä tavalla vakavaan nuorten pahoinvointiin puututaan. Ja sitten yhdessä valtuustossahan me käsiteltiin vihreiden aloitteesta tätä terapiatakuuta, joka nyt sitten on hyväksytty lautakunnassa ja valtuustossa, että se on sellainen, jota Helsingissä lähdetään toteuttamaan, ja siitä ajattelen, että koko valtuusto voi olla ylpeä, että me ollaan nyt ensimmäisiä kuntia Suomessa, joissa se lähtee liikkeelle. Ja mennään sitten eteenpäin. Eeva Biaudet. Kiitoksia. Tämä on aihe, joka on keskusteluttanut valtuustoa aika moneen kertaan. Mä luulen kyllä, että meidän tahtoa on. Mutta tämä nuorten pahoinvointi, niin se on oikeasti hyvin monisyinen, ja itse asiassa siellä terveyspalveluissa ei välttämättä ole se ensimmäinen kohta, mihin pitäisi lisätä voimavaroja, vaikka siihenkin pitää. Mutta se on jo silloin, kun ongelmat on aika isoja. Joten siellä, missä lapset ovat, se varhaiskasvatuksessa, koulussa, siellä pitää olla enemmän aikuisia, myös harrastuksia. Ja ajattelen, että pitäisi saada lisää nuorisotyöntekijöitä kouluihin. Ja on tärkeää myöskin, että nämä palvelut, sitten kun niitä tarvitaan, että ne olisivat lähempänä lapsia. Me tiedetään tutkimuksista, että varsinkin nuoret on aika huonoja hakemaan palveluita, menemään edes mieppiin tai edes matalan kynnyksen. Ja mä ajattelen, että meidän pitäisi olla enemmän nuorisoerityisiä palveluja, jotka oikeasti menevät sinne, missä nuoret ovat. Jotta me joudutaan kyllä varmaan panostamaan tähän reippaasti, jotta me saataisiin sukupolvia tämän jälkeen, koronan jälkeen, jotka oikeasti ovat vahvoja ja jaksavat ottaa niin kuin elämän haasteet vastaan. Täällä on paljon tekemistä. Täällä on nyt mainittu tämä MIEPPI, eli se on tämä matalan kynnyksen nuorten mielenterveyspalvelupaikka, mutta niitä on todellakin vain 2, Kalasatamassa ja Myllypurossa. Mika Ebeling, mitä kristillisdemokraatit tekisivät tälle? Perustaisitteko te lisää näitä MIEPPejä? Teillä oli käsi pystyssä. Kiitos. Se, mitä halusin sanoa tähän, ja se liittyy tähän kokonaisuuteen, on se, että tässä on kysymys, ei ole rahasta eikä ehkä tietyllä tavalla tahdostakaan, tai on, koska kysymys on arvoista. Ja suurin osa poliitikoista ei ymmärrä, että miten perustavalla tavalla lasten hyvinvointi lähtee siltä kotoa ja siitä vanhempien ja lasten välistä erityissuhteista. Ja tällä valtuustokaudella suurimmat puolueet yhdessä RKP:n kanssa on vienyt lasten kotihoidon tuen Helsinki lisää 1-3-vuotiailta. Ja tällä tavalla esimerkiksi
valtuutettu Vartiainen on puhunut työllisyysnäkökohdasta, jotta naiset saadaan töihin, mutta minkä takia vanhemmat ei saisi toteuttaa omia unelmiansa? Minkä takia heidän pitäisi toteuttaa Juhana Vartiaisen, Anni Sinnemäen, Nasima Razmyarin tai Eva Bioden unelmia? Mutta nyt me arvothan, anteeksi, no niin, kiitoksia, puhutaan yksi kerrallaan. Arvothan eivät auta siinä, jos näitä palveluita ei ole. Eeva Kärkkäinen, teillä oli myös käsi pystyssä. Perustaisitteko te keskusta lisää näitä matalan kynnyksen paikkoja? Ehdottomasti matalan kynnyksen mielenterveyspalveluita lapsille ja nuorille tarvitaan lisää, mutta mun mielestä tässä edellisessä puheenvuorossa oli hyvää se, että se oli aivan asian ytimessä siitä, että mistä ne ongelmat yleensä lähtee. Ja kyllä ne lähtee kotoa. Ja sen takia silloin, kun me hyvin usein lähtee, ja silloin kun me halutaan lasten ja nuorten elämää pitkäjänteisesti tukea, niin kyllä silloin pitää myös katsoa sitä, että mikä se perheen tilanne on. Tarjota perheille myöskin matalalla kynnyksellä apua, tarjota vanhemmille myöskin niitä mielenterveyspalveluita. Ja siinä mielessä kyllä mun mielestä tämä Helsingin valtuuston päätös Helsinki-lisän poistamisesta vie väärään suuntaan, koska se vie perheiltä tukea. Eva Biaudet, ihan lyhyesti, halusitteko esittää vastaväitteen Kärkkäiselle Eepelingille? Ehkä tällaisen neljän aikuisen lapsen äitinä, niin elämä ehkä ei ole niin helppoa, enkä halua syyllistää perheitä. Mutta totta on, kuten Eva Kärkkäinen sanoi, että silloin kun on haasteita, niin perheeseenkin tarvitaan tukea. Mutta mitään tutkimukset ei osoita sitä, että erityisesti pidempi kotihoito olisi jotenkin lasten mielenterveyteen vaikuttava. Päinvastoin itse asiassa varhaiskasvatus antaa valmiuksia ja niin kuin kasvattaa sosiaalisesti lapsia, jotka pärjää paremmin. Että tämä ehkä ei ole ihan oikea kohta vertailua. Otan tähän vielä Juhana Vartiaiselta vastauksen, kun Mika Ebeling kritisoi suoraan myöskin kokoomusta kotihoidon tuesta. Niin mitä sinä vastaat? No, se on vähän eri kysymys kuin mistä lähdettiin liikkeelle, mutta siitä on aika valtava ja kansainvälinenkin tutkimusnäyttö, että nimenomaan sellaisten perheiden lapset, joissa lähtökohdat on heikommat, niin ne hyötyy varhaiskasvatuksesta ja päiväkodeista. Ja tämä on se suunta, johon Euroopassa mennään, varsinkin kun kaupungit muuttuu yhä moninaisemmiksi. Ja näistä lasten ja nuorten mielenterveyspalveluista sanon vaan sen, että minusta ne ei ollut riittäviä ennen tätä koronakriisiäkään. Ja nyt tämän toipumisvaiheen aikana ainakin mun pormestariohjelmassa on ihan tärkeimpiä asioita, että tätä hyvinvointivelkaa kyetään hoitamaan ja lisätään. Te täällä painostatte, että miksi ei ole tehty, mutta eihän me tiedetä vielä kaikkea. Me nähdään sitten näitä vaurioita enemmän ja varmasti tullaan satsaamaan siihen. Ja tiedättekö te, miksi se on mahdollista? Koska meillä on ollut niin vahva ja kurinalainen talous, että tällaisia varten kun viisas kaupunki varautuu myös taloudellisesti. Oikein hyvää keskustelua. Tehdään niin, että mennään eteenpäin. Saatte seuraavan puheenvuoron, Nasima Razmyar, mutta esitetään kysymys, joka jatkaa samaa teemaa, eli nuorten ja lasten hyvinvointia. Poliisi ja Helsingin kaupungin sosiaalityöntekijät ovat tuoneet esille huolensa siitä, että kaupungin keskustassa liikkuisi noin 100-150 nuoren joukko, joka kantaa mukanansa teräaseita. Koulujen rehtorit, tiedän tämän kouluista saaduista palautteista, kertovat, että tappelut ovat lisääntyneet, myös tällainen nujakointi Helsingin kouluissa. Miten te, Nasima Razmyar, näihin ongelmiin puuttuisitte? Kyllä. Pakko nyt heti sanoa, kun Juhana Vartiainen puhuu kurinalaisesta taloudesta ja sitten toisaalta hän puhuu, että ei ole riittävästi satsattu palveluihin, voi kun tietäisit ja olisit paikalla, että millaisia tavoitteita itse kullakin on ollut, mutta siitä olen samaa mieltä, että meidän pitää ehdottomasti panostaa vielä erityisesti nuorten palveluihin ja tässä on tullut hyviä näkemyksiä jo sieltä varhaiskasvatuksesta. Mitä te teette näille väkivaltaisille nuorisojengeille? Mutta tietenkin tämä, kuten tässä aikaisemmassa puheenvuorossa sanoin, tämä on ollut todella poikkeuksellinen vuosi. Nuoret ennen kaikkea kaipaavat toisiaan nuoria, he kaipaavat sen oman sosiaalisen elämänsä takaisin ja ennen kaikkea myöskin niitä turvallisia aikuisia, jotka antavat turvaa myöskin vaikeissa elämäntilanteissa. Kyllä, tällä hetkellä meillä on näissä rikostilastoissa valitettavasti piikki. Se pitää ottaa erittäin vakavasti. Kaupunki tekee erittäin hyvää yhteistyötä. Meidän nuorisotoimi, sosiaalitoimi, muuten tämä viranomaisten yhteistyö on tässä aivan avainasemassa.
mutta totta kai meidän pitää suhtautua tähän vakavasti. Helsingissähän turvallisuuden tunne on kasvanut ennen kaikkea, erityisesti nuorten turvallisuuden tunne on kasvanut viime vuosina. Mutta on täysin totta, että tämä on sellainen vuosi, jonka jälkiä joudumme keräämään vielä aika pitkään. Tiina Ahva, te puhuitte tänne tullessanne turvallisuudesta. Mitä te tekisitte tälle lisääntyneelle tai väkivallan uhalle? Kyllä, siis mun mielestä tämä on nyt Helsingin vakavin ongelma. Siis se, että meillä on nuoria, jotka kantavat ulkona liikkuessaan veistä, meillä on rikoksia julkisilla paikoilla, meillä on raistuvaa väkivaltaa kouluissa ja kodeissa ja kaduilla. Nämä on kaikki sellaisia asioita, että kun esimerkiksi me kristillisdemokraattien kanssa vaadittiin viime syksynä kriisikokousta valtuustolta, niin yksikään toinen ryhmä ei lähtenyt siihen mukaan. Ja sitä mä en voi vaan käsittää, koska mikä muu on tärkeämpää kuin se, että jokainen helsinkiläinen kokee turvalliseksi liikkua omassa lähiössään tai pimeässä puistossa. Moni tai 26-vuotias nainen, mä kannan mukana turvahälytintä, jos joku käy muhun kiinni. Ja mä en ole ainoa. Me kannetaan avaimia, me soitetaan feikkipuheluita kaverille, laita viestiä, kun oot perillä. Tällainen kaupunki meillä on. Mä toivon, että kaikki heräisi siihen. Otetaan Jussi Halla-aho tässä välissä, kun sinä olet tätä asiaa kovasti pitänyt esillä. Kuitenkin rikollisuus on yleisesti vähentynyt Helsingissä. Mitä kuitenkin ajattelin vastata tähän nuorten pahoinvointia koskevaan kysymykseen. Minun mielestäni pohtimisen arvoinen asia on se, että meillä on Suomessa ilmeisesti kautta aikaan pienimmät nuoret ikäluokat. Samaan aikaan Suomi ja erityisesti Helsinki Suomessa on vauraampi kuin koskaan, tai näin ainakin sanotaan silloin, kun rahaa halutaan lapioida johonkin muodikkaisiin hankkeisiin. Niin miten tästä voi olla ikään kuin tuloksena se, että meillä ei ole kuitenkaan varaa pitää huolta niistä vähistä nuorista tällä kaikella vauraudella? Minkä takia niin suuri osa nuorisosta syö mielialalääkkeitä ja kärsii erilaisista diagnosoiduista tai diagnosoimattomista mielenterveysongelmista? Tähän ei varmasti ole yhtä vastausta eikä näin ollen yhtä ratkaisuakaan, mutta mä luulen, että se osittain on sellainen yleinen medikalisoituminen. Muistan itse omasta nuoruudestani ja opiskeluajoiltani, että aina ei ollut helppoa, ei kenelläkään ollut, mutta kaikille... Mitä? Oletko lääkäri, kysyy Tiina Ahva. Mitä? Oletko sinä lääkäri? Saanko jatkaa? Niin kaikille pahoille tunteille ei silloin ollut samalla tavalla nimeä kuin niille on tänä päivänä, eikä tämä ole pahoinvoivien ihmisten vähättelemistä. Mutta välillä voi miettiä sitäkin, että auttaako se ihmisiä, jos heille kerrotaan, että heillä on sen ja sen niminen mielenterveysongelma, jos heistä tuntuu joltakin. Tämä ei ole koko totuus. Mielenterveyspalveluja toki tarvitaan, mutta se on kovin helppo vastaus, kun kysytään, mitä tehdään nuorten mielenterveysongelmille. Lisätään mielenterveyspalveluja. No, miksi niitä ei sitten lisätä? Mitä sinä sitten tekisit pormestarina? Pitäisi pohtia vähän niitä syitä, että minkä takia ihmiset kokevat ahdistusta. Siihen ei ole varmasti yhtä syytä, mutta meillä on paljon ongelmia, jotka tekee nuorison elämästä tänä päivänä hankalampaa kuin se oli vaikka omassa nuoruudessani. Meillä on kasvava väkivaltarikollisuuden uhka, sanotaan jopa kasvava väkivaltarikollisuuden vaara Helsingissä monistakin syistä. Meillä on yhä isompi huumeongelma, elämänhallintaongelmia sekä nuorilla että heidän vanhemmillaan. Aivan niin kuin Ebeling sanoi tuossa, niin sinne ne ongelmat usein sitten palautuu. Ja erilainen ahdistuksen ja syyllisyyden lietsominen, jota vanhemmat harrastaa erilaisten trendikkäiden asioiden tiimoilta, eivät nämä ainakaan edistä nuorison hyvinvointia. Mennään eteenpäin, otetaan Paavo Arhinmäeltä vastaus siihen. Minusta on hyvä kuitenkin tässä keskustelussa muistaa se, että Helsinki on turvallisempi kaupunki kuin koskaan aikaisemmin. Täällä tehdään vähemmän rikoksia kuin koskaan aikaisemmin. Valtaosa ihmisistä, vaikka kokee turvattomuutta, niin tosiasiassa tämä on niin lähiöt kuin keskusta on turvallisempi. Mutta samaan aikaan sitten meillä on joukko nuoria ja vanhempiakin ihmisiä, jotka on entistä syvemmin syrjäytettyjä, entistä syvemmällä yhteiskunnan ulkopuolella. Ja ei ole tietenkään mitään yksittäistä ratkaisua, yksittäistä helppoa tapaa tehdä. Varmasti jokainen meistä tekisi, että siihen puututaan, mutta on joitain ajatuksia. Mutta on hyvä pitää vaan mielessä, kun tästä keskustelussa voi saada sellaisen kuvan, että Helsinki olisi jotenkin aivan äärettömän vaarallinen kaupunki ja me oltaisiin menossa kaaukseen, niin näin ei ole. Me ollaan aika monessa onnistuttu. Mitä ne tavat olisi? No, musta oleellista on se, että tähän joukkoon, jolla on huumeongelmia, on päihdeongelmia, entistä nuorempia, erittäin vakavia väkivaltarikoksia, aseiden kantamista,
kanssa, niin siihen tarvitaan aika laaja yhteistyö. Siihen tarvitaan poliisia, siihen tarvitaan lastensuojelua, siihen tarvitaan sosiaalityötä, niiden yhteistyötä, että löydetään näitä. Ja sitten toisaalta, että mistä tämä kumpuaa, niin kyllä meidän pitää huolehtia siitä, että meillä on riittävän koulussa riittävän pienet luokat, päiväkotiin, varhaiskasvatukseen riittävän, koko ikäluokka pääsee riittävän pienet ryhmäkoot. Siellä huomataan ongelmat ja pystytään tukemaan ja auttamaan. Matalalla kynnyksellä pääsee keskustelemaan opettajan lisäksi psykologin, kuraattorin, terveydenhuollon kanssa, että päästään kiinni näihin ongelmiin ennen kuin ne pääsevät näin pahaksi. Et tavallaan meillä on niin kuin kaksi, että meidän pitää huolehtia siitä, että tällaisia ongelmia, mitä me nyt nähdään, ei tule, ja sitten toisaalta pystyä näihin puuttumaan yksilöllisesti. Ja mä luulen, että tässä kyllä näkyy myös tämä yli vuoden kestänyt koronakriisi, se, että ei ole harrastuksia, on välillä oltu etäkoulussa, ei ole mahdollista tavata, niin se näkyy entistä kasvavana häiriökäyttäytymisenä. Ja me tullaan tarvitsemaan Helsingissä ja koko Suomessa jälkihoito-ohjelma koronasta lapsille ja nuorille. Hyvä. Kiitoksia Paavo Arhimäki. Otetaan tähän seuraavaksi konkreettiset kysymykset Anni Sinnemäeltä ja sitten Juhana Vartiaiselta. Täällä on nostettu tällaista kriisikokousajatusta esille, että valtuustoryhmät pohtisivat tätä nuorten pahoinvointia, kun seuraava valtuusto elokuussa aloittaa työnsä. Mitä Anni Sinnemäki valtuusto, mitä te esittäisitte valtuustolle, että konkreettisesti lähdetään tekemään? Ja sitten sen jälkeen sama kysymys Juhana Vartiaiselle. Pormestarina tietenkin lähtisin siitä, että valtuustostrategiassa, siinä paperissa, josta valtuusto päättää sen kauden tärkeimmistä tavoitteista, minkälaista Helsinkiä me tavoitellaan, niin että siihen kirjataan selkeät tavoitteet siitä, että me toivutaan inhimillisesti ja me huolehditaan nuorista. Että se valtuuston kokous, jossa strategiasta päätetään, niin on tietenkin yksi niistä tärkeimmistä kokouksista tavoitteiden asettelussa. Ja sitten ehkä toinen asia tähän vielä liittyen, niin mä ajattelen, että tämä on kuitenkin myös sitten tosi paljon arkisten, ei näyttävien kokousten asiaa, että se on juuri sitä toimintaa, jossa poliisi, sosiaalityöntekijät, koulujen ihmiset, nuorisopalveluiden ihmiset istuu yhdessä perheiden, vanhempien ja näiden nuorten kanssa ja ratkoo ja puuttuu niiden nuorten kysymyksiin, jotka käyttäytyy väkivaltaisesti tai jotka on kärsinyt näistä tilanteista, että se on sitä arjen työtä todella paljon, eikä ehkä niinkään näyttäviä poliittisia kokouksia. Ja näen, mun mielestä Paavo Arhimäki puhuu tässä hyvin, että tässä tarvitaan niin kuin laajaa ja kuitenkin tosi tiukkaa moniammatillista puuttumista siihen, että nuoret myös näkee ne rajat. Ja sitten toinen asia on se, että meillähän on kasvanut laittomien päihteiden käyttö tämän pandemian aikana, amfetamiinia käytetään paljon ja siihen on sidoksissa myös erilaista rikollisuutta ja meidän pitäisi huolehtia siitä, että meillä on saatavilla korvaushoitoa, että meillä on inhimillistä puuttumista päihteiden käyttöön. Se on tosi iso asia ja siihen pitäisi... Kiitos. Ja sitten Juhana Vartiainen, sama kysymys teille. Mitä esittäisitte valtuustolle elokuussa? No joo, tämä ei todellakaan ole kriisikokousasia, koska tämä on sellaista työtä, jota kaupungit on aina tehnyt ja tulee aina tekemään. Ja ihan niin kuin Paavo sanoi, niin eihän tässä pitkällä aikavälillä ole menty huonoon suuntaan. Et Helsinki on turvallisempi kuin ennen ja suurin osa nuorista voi hyvin. Mutta se on tämä polarisaatio ja meillä on nyt joidenkin nuorten parissa on enemmän ongelmia kuin ennen. Ja se on ihan niin kuin täällä on sanottu, se on se valtuuston strategia ja kyllä näen myös sen, että tästä pandemian toipumisvuosina meidän täytyy käyttää tähän lisää rahaa. Sitten on monia todella isoja juttuja, kuten vaikka tämä huumepolitiikka, jossa ehkä valtakunnallisesti tarvitaan muutoksia, jotka on kamalan kiistanalaisia, mutta tämä on ihan sitä kaupungin työtä, sitä itseään, jota on tehty koko ajan ja tullaan tekemään. Kaupungit on se, joka näistä asioista huolehtii ja voitte olla varma, että tulen pitämään huolta, että huolehditaan pontevasti. Jussi Halla-aho, sinä olet esittänyt, että työn perässä tänne muuttavilla pitäisi olla minimituloraja, joka olisi noin 3 000 €, joka on suomalaisten mediaanipalkka. Ja teidän puoluesihteerinne Simo Grönroos on puhunut 3 500 €, mutta sitten tietysti tämmöisille palkoille puolet suomalaisista ei yllä. Eli miten me sitten saataisiin tänne raksaduunarit ja vanhustenhoitajat ja lastenhoitajat, kun eihän ne tienaa tuon vertaa? Niin, kysymys kuuluu, että onko esimerkiksi julkisen talouden kannalta järkevää tuoda tänne sellaista työvoimaa, jonka kokonaisvaikutus
siis maksettujen verojen ja toisaalta verovaroilla kustannettujen vastaanotettujen tulonsiirtojen ja palvelujen suhde on Suomen kannalta negatiivinen. Ei välttämättä ole myöskään yritysten etu pitkällä jänteellä tuoda markkinoille rajattomasti suorittavaa työvoimaa juuri niille aloille, jossa työn tehostaminen esimerkiksi automatisaatiota ja robotisaatiota kehittämällä on kaikkein helpointa. Huomautan, että Suomeen hyvinkin verrattavissa oleva Uusi-Seelanti, jota johtaa sosiaalidemokraattinen pääministeri, on juuri ottanut tämän linjauksen koronan jälkeen, koska siellä on todettu juuri nämä ongelmat. Ja nimenomaan halpatyövoima suorittavassa työssä pitää palkkoja näillä aloilla matalalla, ja tämä on juuri keskeinen lyhytnäköinen peruste sille, että näitä ihmisiä tuodaan Suomeen. Että Jussi Halla-aho, tähän tarkennus. Kuntavaalikampanjan avauksessa perussuomalaiset nosti esille, että kuntien pitäisi paluumuuttoa alkaa edistää. Helsingin pormestarina esittäisittekö sitä, että Helsingin kaupunki aloittaa maahanmuuttajien paluumuuton edistämisen? Nyt en ole kyllä aivan varma, että mihin juontaja viittaa kuntavaalikampanjan. Te aloititte perussuomalaisten kuntavaalikampanjan. Te olitte itse avasitte puoluesihteeri ja te ja kerroitte, että kunnissa pitäisi aloittaa paluumuutto. Tämä pitää tasan paikkansa. Mutta mennään sitten eteenpäin, jos te ette tätä muista. Nasima Razmyar, mitä vastaatte Jussi Halla-aholle? Tietenkin Helsinki on kansainvälinen kaupunki ja itse pidän erittäin tärkeänä, että tänne tullaan töihin, tänne saa muuttaa, tänne saa tulla hakemaan parempaa ja hyvää elämää. Sitä varten kaupunkeihin muutetaan niin Suomen rajojen sisällä kuin sitten ulkopuolelta. No siis mä itse pidän tärkeänä, että meidän ilman muuta pitää panostaa työperäisen maahanmuuttoon. Se ei ihan noin vaan käy. Tietenkin tämä valtakunnallinen lainsäädäntö on siinä täysin oleellinen, mutta ne toimet, mitä kaupunki tekee, eli millä tavalla me pystymme houkuttelemaan, antamaan palvelulupausta. Esimerkkinä nyt sanon tässä yhteydessä tämän englanninkielisen koulutuksen, josta on ollut paljon hyvää keskustelua. Onko meillä tarpeeksi paljon, voiko lapset käydä englanninkielistä koulua, joka on itse asiassa hyvin oleellista, että jos ihminen saa sen luvan muutamassa kuukaudessa, parissa kuukaudessa ja sitten koulupaikan saaminen lasten osalta saattaa kestää 8-9 kuukautta, eihän sekään ole kaupungin näkökulmasta järkevää. Mutta sitten tästä saatavuusharkinnasta, siitä on samaa mieltä, että meidän pitää kiinni, koska niin kauan kun ei ole valvontaa ja tarpeeksi valvontaa, niin meillä on valitettavasti aivan liikaa näitä ikäviä esimerkkejä siitä, miten harmaa talous myös voi levitä, jos me emme sitten valvo erityisesti saatavuusharkinnan kautta. Juhana Vartiainen, sinä olet paljon puhunut työperäisestä maahanmuutosta ja olet ekonomistitaustainen ihminen, niin miltä kuulostaa minimituloraja tänne tuleville? Ei kuulosta viisaalta. Siis mä luulen ja toivon, että Jussi Halla-aho jää näiden näkemyksineen yksin, koska kaikki meidän kaltaiset eurooppalaiset kasvavat kaupungit ja oikeastaan menestyksekkäät maat myös on niitä, jotka kykenevät houkuttelemaan nuorta liikkuvaista työvoimaa itselleen. Että se on se resurssi, josta me kilpaillaan, ja se on Suomelle erityisen tärkeää, koska meille tämä niin sanottu demografinen ongelma eli ikärakenteen muutos on erityisen dramaattinen. Ja ihan niin kuin te kysymyksessä hyvin lähdette liikkeelle, että jos katsoo sitä, ketkä tekee palveluammateissa työtä pienipalkkaisissa, nehän on maahanmuuttajia yhä enemmän, ja siinä ei ole mitään pahaa. Se on sellainen kehitysresurssi, jota muut Pohjoismaat on käyttäneet jo paljon viisaammin ja paljon kauemmin kuin me. Eli hyvää työperäistä maahanmuuttoa, tietenkin myös valvontaa ja hyvä työlainsäädäntö ja työehtosopimukset, mutta enemmän vaan se helpottaa meidän julkistalouden ongelmia. Tehdään tämä aihe tästä työperäisestä maahanmuutosta ja 3500 mahdollisesta tai 3000 rajasta. Täällä on nyt jokaisella käsi pystyssä. Tehdään niin, että koska yritetään saada tähän tenttiin vielä muutama muukin aihe, niin nyt sitten lähdetään sieltä Eva Biaudetsta ja ihan lyhyesti, nyt korostan, saatte ihan lyhyesti sanoa tästä näkemyksenne. Mikä teidän vastauksenne on? Mielestäni samat säännöt suomalaisille kuin muillekin.
tänne muuttaneille muualta Suomesta tai sitten muualta. Tällä hetkellä Helsingin kaupungin julkinen liikenne pysähtyisi tähän paikkaan, jos meillä ei olisi työvoimaa, joka on myös tullut muualta. Mutta tuen toki sitä, että me ollaan myös hyvä kaupunki paluumuuttajille. Minulla on itse veljenpoika, joka on tullut tänne armeijaan, kasvanut Ranskassa. Eikä se aina kovin helppoa, koska se kieli ei välttämättä ole enää niin vahva. Me tarvitaan näitä palveluja. Ja sitten myöskin, millä opitaan kieltä. Tiina Ahva siitä vierestä. Niin mä en ole nyt ihan varma, että missä määrin tämä on itse asiassa niin kuin Helsingin kaupungin päätettävissä oleva asia ja missä määrin kyse valtion maahanmuuton politiikasta, mutta vastaan silti periaatteellisella tasolla, että siis eihän siinä ole mitään ongelmaa, että tulee Suomeen, Helsinkiin opiskelemaan, tekemään töitä tai yrittämään. Eihän se ole se ongelma, ei se kasvata meidän turvattomuutta. Meidän pitäisi kiinnittää huomio maahanmuuton suhteen ihan muihin asioihin kuin siihen, että onko se 3 vai 3,5 tonnia se raja. Todetaan täällä, kun joku pohtii, että onko tämä Helsingin kaupungin asia, niin Helsingin kaupunkihan yhtenä Suomen suurimmista työnantajista omalla työkulttuurillansa vaikuttaa, millaiset ihmiset kaupungilla haluavat olla töissä. Jatketaan kierrosta ihan lyhyesti. Eeva Kärkkäinen, Mika Eepelin. Kiitos. Kun ennen koronakriisiä, kun yrityksiltä kysyttiin, että mikä on heidän kasvun este, niin yksi suurimmista kasvun esteistä suomalaisissa yrityksissä oli osaavan työvoiman pula. Ja kun tämän koronan jälkeen maailman talous lähtee kasvamaan, niin meillä aika nopeasti todennäköisesti yrityksissä tulee vastaan pula osaavasta työvoimasta. Ja sen takia me ehdottomasti tarvitaan työperäistä maahanmuuttoa. Haluan nostaa yhden konkreettisen esimerkin Helsingistä, joka on suuri korkeakoulukaupunki. Meillä on täällä valtava määrä kansainvälisiä opiskelijoita. Heistä liian harva jää Suomeen töihin. Ja tässä Helsingin kaupunki, helsinkiläiset yritykset pystyvät olla aktiivisia, että palkkaa jo opintojen aikana kansainvälisiä opiskelijoita töihin. Ja sitten vielä Mika Ebeling ja sitten vaihdetaan aihetta. On ongelma, jos me menetämme suomalaiset osaavat, esimerkiksi hitsarit ja muut työntekijät ulkomaalaisten sijalta. Meidän on vaikea selvitä sitten, kun ne ulkomaalaiset, jos se lähtee pois. Nykyiset asukkaat tulee olla ensisijaisia. Ulkomaalaisväestön lisäys ei ole periaatteellinen tavoite. Mutta sitten kun tänne tulee uusia ihmisiä, heille pitää opettaa suomen kieli, heidän pitää työllistyä ja pyrkiä integroitumaan. Meidän tulee tarjota tähän hyvät mahdollisuudet. Ja se, miten tämä toimii, ratkaisee, kuinka paljon tänne voidaan ottaa. Ja Paavo Arhimäki nyt siellä reklamoi, niin annetaan sinulle vielä kommentti, mutta tiiviisti. Sinä saat puhua seuraavassa aiheessa ihan riittävästi. Niin selvästi Helsinki näyttää Eirassa erilaiselta kuin meillä Itä-Helsingin lähiöissä. Helsinki ei pyörisi ilman maahanmuuttajia. Itse asiassa Helsingissä on ollut aina maahanmuuttajia. Stadislangi, joka oli mun lapsuuden ja nuoruuden kieli, josta jouduin opettelemaan pois tullakseni ymmärretyksi myös muualla Suomessa, niin sehän on sekoitus Ruotsia, Venäjää, Suomea, Saksaa. Se on osoitus siitä, että me ollaan aina oltu kansainvälinen kaupunki. Et musta tuntuu, että tässä Jussi Halla-aho nyt käy kuntavaaleissa, jossa päätetään niistä konkreettisista meidän arkeen liittyvistä asioista, niin niihin ei ole mitään sanottavaa, vaan käydään valtakunnallista kampanjaa, koska ei Helsinki päätä maahanmuutosta. Mutta siitä me päätetään, että meidän omille työntekijöille pitää maksaa kunnollista palkkaa. Meillä on edelleen kokopäiväisiä työntekijöitä, jotka saa alle 2000 euroa kuukaudessa. Se on väärin. Ja meidän pitää huolehtia siitä, että pidetään työsuojelusta kiinni, pidetään poliisin harmaan talouden resursseista kiinni, että ihmisiä ei hyväksikäytetä. Oli ne sitten mistä tahansa tulleita, on ne kantasuomalaiset tai muita. Mutta ei tämä kaupunki pyörisi, ei meidän päiväkodeissa voitaisiin hoitaa meidän lapsia, emme päästäisi metrolla tai bussilla töihin, jos täällä ei olisi maahanmuuttoa. Vastaa tiiviisti. Arhimäki nykyään jokaisessa paneelissa sanoo tämän ulkoa opetellun repliikkiensä, että minä puhun asioista, jotka eivät kuulu kuntien päätösvaltaan. Se on totta, mutta toimittajat tai juontajat määrittelevät aiheen ja me vastaamme kysymyksiin, jotka meille esitetään. Otetaan nyt sitten yhteiskysymys, eli jos te olette sitä mieltä, että kyllä, niin laittakaa käsi ylös, ja jos te olette sitä mieltä, että ei, niin käsi pysyy pöydällä. Ja tämä on teeman vaihe, me puhutaan vetovoimaisemmasta Helsingistä. Ja kysymys kuuluu, Helsingin keskustassa pitää olla nykyistä vähemmän yksityisautoja. Kyllä, käsi ylös. Anni Sinnemäki, aloitetaan nyt sinusta. Vihreät on tietysti sitä mieltä, että... ei ole mitään Anteeksi. Että eihän voi olla vähemmän kuin nyt. Nythän siellä ei ole mitään autoja. Niin, Helsingin ydinkeskusta kuitenkin näivettyy. Sieltä Aleksi 13 lopetti ja Minna Parikka lopetti ja Halonen on lähdössä ja Stockman kituu tietysti henkitoreissaan. Niin eikö se, että autoilua vaikeutetaan, niin heikennä Helsingin keskustaa entisestään?
Meidän on tosi tärkeää tehdä seuraavalla kaudella töitä Helsingin keskustan vetovoimaisuuden puolesta. Ja se liittyy mun mielestä ennen kaikkea tähän pandemiaan. Ennen pandemiaahan meidän keskustan kaikki mittarit, millä sitä nyt osattiin mitata, niin olivat plussalla. Kaikki liiketilat täynnä, toimitilojen vuokrat korkeita, paljon ihmisiä. Ja sitten tietenkin tämä pandemia on ollut tosi dramaattinen. Ja mä sanoisin enemmän niin, että jos me katsotaan niitä lukuja, että yritykset haluaa vuokrata keskustasta toimitilaa. Liiketilat oli ennen pandemiaa täynnä. Mille pääsee keskustaan kaikilla kulkumuodoilla enemmän ihmisiä kuin koskaan aikaisemmin. Ja se, mitä meiltä puuttuu, on sellainen niin kuin uudenlainen hyvä kaupunkitila. Se, että meillä on paikkoja, jotka on niin kuin erityisen ihania, sellaisia, johon juuri halutaan tulla. Autot ei tätä vetovoimaa luo. Meillä on syntynyt paljon maanalaista parkkitilaa keskustaan, ja ne, jotka haluaa tulla keskustaan autolla, niin heidän kannattaa pysäköidä niihin hyviin pysäköintitiloihin. Ja se maanpäällinen tila, niin meidän kannattaa sitä jäsentää sillä tavalla, että siellä ihmiset viihtyy. Se on myös näiden kaupallisten edellytysten kannalta kaikkein paras ratkaisu. Me voidaan mennä maailmalla oikeastaan mihin tahansa kaupunkiin, jossa keskustat kukoistaa enemmän kuin aikaisemmin. Ja siellä kaikkialla on otettu lisää tilaa kävelijöille. Ja taisin laskea tässä, että 2 muuta kättä nousi autojen vähentämisen puolesta. Ne oli Arhinmäki ja oliko sitten Nasima Razmyar. Lyhyesti Nasima Razmyar ja Arhinmäki, sitten annetaan puheenvuorot niille, ketkä tätä autoilua enemmän kannattavat. No tietenkään meille se ei ole mikään, että nyt täytyy X määrä autoja vähentää. Ilman muuta Helsingissä saa ja pitää liikkua myös autolla, mutta itse lähden siitä, että suurin osa ihmisistä tulee joukkoliikenteellä ja ylipäänsä hyvä kaupunki, suuri kaupunki perustuu siihen, että meillä on hyvät joukkoliikenneyhteydet. Se, mikä tulee Helsingin elinvoimaan, niin ne on sitten täysin toisia kysymyksiä ja ilman muuta meidän tavoite on luoda työpaikkoja, meidän tavoite on luoda elinvoimaa, meidän tavoite on lähteä siitä, että Helsinki on myös viihtyisä ja mukava ja nimenomaan tämä katuympäristö, kaupunkiympäristö ja ne ovat sellaisia asioita, joihin pitää nyt ihan todella todenteolla miettiä, että millä tavalla me saadaan lisättyä tätä elävää keskustaa ja siitä kannattaa tietenkin myös kansainvälisesti ottaa mallia ja esimerkkejä, mutta se, että jos me typistetään tämä koko valtavan iso kysymys siihen, että voiko tänne tulla autolla vai ei, niin sitten ollaan aika ohuella linjalla. Autoilijat on tietysti ahtaalla. On kritisoitu sitä, että sisäänkulkuväylien heikennykset ja boulevardisuunnitelmat ja tietyöt ja tolppakamerat ja tiukat nopeusrajoitukset ja sen sellaiset tekevät autoilun käytännössä mahdottomaksi Helsingin ydinkeskustassa. Niin Paavo Arhinmäki, sinä halusit heikentää autoilijoiden asemaa entisestään, niin miksi? Itse asiassa mä mietin, kun tämä lähti tästä Helsingin Sanomien jutusta liikkeelle, jossa sanottiin, että kuka tulee metrolla ostamaan 1000 eurojen käsilaukkua. No en osaa siihen vastata, että kuka tulee metrolla tai autolla, mutta mä aloin aidosti miettimään sitä, että mitä Helsingin keskustalle on käynyt ja onko tänne vaikeampi tulla autolla. Mä tulin siihen tulokseen, että itse asiassa tänne on helpompi tulla kuin aikaisemmin. Ja mä oon intohimoinen polkupyöräilijä ja teen työmatkat joukkoliikenteellä, mutta mä käytän myös autoa erityisesti lasten harrastuskuljetuksia. Esimerkiksi eilen mä tulin tuonne akateemiseen kirjakauppaan keskustelemaan mun uudesta kirjasta, niin oli se todella helppoa tulla sieltä Itä-Helsingistä ja ajaa Stockmannin parkkihalliin. Paljon helpompaa kuin vielä 10 vuotta sitten. Et jos sanotaan, että tämä keskustan nyt tämänhetkinen ongelmat liittyy siitä, että autoilu on heikennetty, niin siitä se ei voi johtua, koska olosuhteet on pikemminkin parantunut. Silloin pitää miettiä, että mikä on kaupan murros, mikä on tämän koronan vaikutukset kivijalkakauppoihin ja mitä sellaista Helsingin keskusta voi tarjota, mitä kehäteiden varrella olevat kauppakeskukset eivät voi tarjota. Ja silloin keskusta pitää kehittää niin, että avataan lisää kulkureittejä esimerkiksi näiden kortteleiden läpi. Se tarkoittaa sitä, että meillä on isompia, voidaan avata ravintoloiden terasseja isompia kävelykaduille. Se tarkoittaa, että Etelä-Satamaa kun kehitetään, sinne tulee arkkitehtuuri- ja designmuseo. Tulee semmoista tilaa, kulttuuria, tapaamista, kohtaamista, palveluita, jota niin kuin ei muualta saa. Et ei Helsingin keskusta sillä pärjää, jos se yrittää kehäteiden kauppakeskusten kanssa kilpailla. Siksi mä sanoin, että itse asiassa jos me halutaan nostaa tämän profiiliin, tämän keskustan, niin se pitää hakea jostain muusta kuin autoilusta, jonka olosuhteita on. Hyvä, arvon pormestariehdokkaat, pysytään tässä autoilussa, eli saatte vielä puheenvuoroja siitä, mutta tehdään tähän väliin vielä teemaa syventävä käsiäänestys. Nykyinen hallitus
on säätämässä valtakunnan tasolla lain, joka mahdollistaa ruuhkamaksujen käyttöönoton, mikäli kunta, eli tässä tapauksessa Helsingin kaupunki, niin haluaa tehdä. Kuka teistä Helsingin pormestarina seuraavalla vaalikaudella esittäisi kaupunginhallitukselle ja valtuustolle ruuhkamaksujen käyttöönottoa Helsingin sisääntuloväylillä, kun se on siis aidosti nyt mahdollista? Onko näin, että ainoastaan Paavo Arhimäki ja Eeva Biaudet ottaisivat... Nyt mahdollista, koska sellaista lakia ei ole. Kysymyksen muotoilu kuului niin, että se laki on voimassa. Ja silloin, kun se laki on voimassa, miten te toimisitte? Aivan, tämä oli tällainen ikään kuin kuviteltu. No Juhana Vartiainen. Hallitusohjelmaan kirjattu, hallitus sen toteuttaa. Juhana Vartiainen, etkö sinä ole joskus aikoinaan kannattanut ruuhkamaksuja? No, mä oon sanonut, että ruuhkamaksut on suurten kaupunkien työkalupakissa oikein niin kuin mielekäs instrumentti. Ja mä olen asunut Lontoossa ja Tukholmassa, joissa ne on parantanut tilannetta. Mutta se on sitten ihan eri kysymys, että parantaako ne tilannetta Helsingissä, se pitäisi analysoida erikseen. Enhän mä tietysti tällaisessa kasvavassa kaupungissa, ja mä toivon Helsinkiin voimakasta kasvua, niin enhän mä ikinä sulkisi sellaista pois, mutta se on sitten eri analyysin paikka, että onko niistä hyötyä. Muistetaan nyt kuitenkin, mikä on niiden tarkoitus. Niiden on tarkoitus helpottaa autoilua, ei vaikeuttaa autoilijan asemaa, koska ne hinnoittelee sitä tilaa. Eli jos ne suunnitellaan hyvin, niin silloin autoilijoiden pitäisi kannattaa niitä, että tämä ei ole nyt kerta kaikkiaan mitään taistelua autoilijoiden ja muiden välillä. Ja tuohon kysymykseen, että haluatteko heikentää autoilijoiden asemaa, niin sanon, että minä en ainakaan halua heikentää kenenkään asemaa ja toivon, että meillä on elävä ja hyvä keskustelu. Juhana Vartiainen, kysymys oli nyt näistä ruuhkamaksuista, ja kun te sanoitte, että te sinänsä suhtaudutte niihin myönteisesti, niin onko niin, että te ette halua ottaa suoraan niihin kantaa, koska te pelkäätte, että se ärsyttäisi jotakin kokoomuslaista audimiestä? Siis mä suhtaudun niihin avoimesti. Otetaan ne käyttöön, jos osoitetaan, että ne tekee Helsingin kaupunginsa liikkumisen viihtyisämmäksi ja tehokkaammaksi. Voisiko tämä kelvata? Vihreiden Anni... tietää vielä, ja kun ei edes lakia ole säädetty, täytyyhän se laki ensin voida lukea. Seuraavaksi Vihreiden Anni Sinnemäki, teidän puolueenne on nyt siellä hallituksessa, ja kysymys nimenomaan koskee nyt sitä tilannetta, että tämä laki on voimassa. Miten te toimisitte pormestarina? Pormestarina haluan olla vaikuttamassa siihen, että minkälainen tästä laista tulee. Että yksi aivan keskeisiä asioita on se, että jos säädetään laki ruuhkamaksuista, sen on välttämätöntä olla sellainen, että ne tulot, joita kerätään, tulee tänne nimenomaan tämän seudun joukkoliikenneinvestointeihin ja vaikuttaa meidän joukkoliikenteen hintaan. Sitten ajattelen, että ruuhkamaksuillahan todellakin vaikutetaan kahteen asiaan. Ne auttaa meitä vähentämään liikenteen päästöjä ja ne auttaa tekemään autoilusta miellyttävämpää ja sujuvampaa. Ja sellaisessa tilanteessa, jos sitten löytäisimme Helsingin puolueiden kesken yhteisymmärryksen tästä, niin olisin valmis esittämään, mutta silloin meillä pitäisi olla se kunnollinen lainsäädäntö ja sitten niiden pitäisi olla osa sitä kokonaisuutta, jossa se yhteisymmärrys voitaisiin löytää siitä, että mitä näillä tavoitellaan. Ruuhkamaksut siellä, missä ne on säädetty autoilijoita varten, jotta heidän elämänsä olisi helpompaa ja miellyttävämpää. Otetaan sitten seuraavaksi vaikka Mika Ebeling, olet viitannut siellä pitkään. Sinä olit sitä mieltä, että ei ruuhkamaksuille. Ja tietysti Helsingissä ilmanlaatu on ajoittain erittäin huono, siellä on saasteita keskustassa, niin eikö nämä ruuhkamaksut auttaisi tämmöistä? No, kristillisdemokraatit on joukkoliikennemyönteinen puolue. Me haluamme erittäin tehokkaan joukkoliikenteen, mutta me emme halua vaikeuttaa ehdoin tahdon yksityisautoilua. Silloin, jos me saamme sellaisen joukkoliikenteen, joka ihmiset valitsee mieluusti, se vähentää yksityisautoilua. Se on myös yksityisautoilijoiden etu. Tuo ruuhkamaksukysymys on monipuolinen. On totta, että Lontoossa on ilmeisesti onnistuttu aika hyvin, Tukholmakin voidaan katsoa, mutta Helsingissä ei nähdäkseni ole sellaista ruuhkia, jotka tarvitsisivat tällaista ruuhkamaksuvälineen käyttöönottoa, eli sen takia emme kannata sitä. Hyvä, kiitos Mika Ebeling. Ja
Otetaan tähän teemaan vielä, annetaan sitten Eevoille ja Tiinalle puheenvuoroja seuraavasta teemasta, mutta tässä teemassa on käsi ollut pystyssä sekä Jussi Halla-aholla että Nazima Razmyarilla. Teiltä suurten puolueiden edustajilta ruuhkamaksuihin vielä perustellut ja suorat kannanotot. Kiitoksia. No aivan kuten eräät ovat tässä jo todenneet, niin maailmassa on kaupunkia, jossa on liikenteelliset perusteet ottaa käyttöön ruuhkamaksuja, mutta Helsinki ei ole sellainen kaupunki, eikä sen pidä myöskään kasvaa sellaiseksi kaupungiksi. Toisin kuin kokoomus, me emme kannata Helsingin voimakasta kasvua. Tässä on myös se näkökohta, että Helsingissä asumiskustannukset ovat sietämättömät, mikä johtaa siihen, että monet täällä työssä käyvät pieni- ja keskituloiset ihmiset joutuvat asumaan kauempana, koska heillä ei ole varaa asua Helsingissä. Ja tästä tulisi sakkomaksu ihmisille, jotka kulkevat täällä autolla töissä. Haluaisin lyhyesti ottaa kantaa tähän keskustan elinvoimaan. Luulen, että me kaikki haluamme vetovoimaisen ja elinvoimaisen keskustan, mutta meillä saattaa olla hiukan erilainen kuva siitä, että mitä se tarkoittaa. Jotkut ihmiset näkevät, että se on kansalaisten olohuone, jossa on ennen kaikkea terasseja, ravintoloita, muita palvelualojen yrityksiä, mutta itse näkisin, että se koostuu monipuolisesta toimeliaisuudesta. Se, että kivijalkakaupat ovat hätää kärsimässä, johtuu epäilemättä suurista kauppakeskuksista, joihin on helpompi mennä muuten autolla, ja verkkokaupan lisääntymisestä, mutta kyllä erittäin moni pieni kauppias valittaa siitä, että siis sellaiset kauppiaat, jotka myyvät jotain mukana rauhoittavaa tuotetta, että asiakkaat eivät pääse autolla siihen eteen ja he sen takia joutuvat siirtämään sen liikkeen jonnekin muualle. Ja tämän takia näen itse, että on oleellista, että keskusta on helposti saavutettavissa. Ja jos ajatellaan tämmöisiä yksittäisiä kohteita kuin vaikkapa Esplanadi, jonka jotkut haluavat sulkea osittain ja muuttaa sen kävelyalueeksi, niin ei tällaisessa hankkeessa ole kyse mistään muusta kuin autoilijoiden kiusaamisesta, koska siellä on nyt jo kokonainen puistokäytävä, leveä jalkakäytävä, pyöräteitä, vaikka mitä. Ei siellä ole todellista tarvetta jalankulkijoiden kannalta lisätä sitä Kiitoksia tilaa. Jussi Halla-aho. Nyt annetaan, täällä on monta kättä pystyssä, mutta tähän puheenvuoroon nyt sitten ennen kuin otetaan seuraava teema, niin Nazima Razmyar, SDP:n kanta ruuhkamaksuihin. Kiitoksia. Nyt niin monta mutkaa tässä Jussi Halla-aho suorista. Ensinnäkin en tiedä mitä vikaa siihen on, että keskustassa on elämyksiä, sinne tullaan tapaamaan, kohtaamaan. Meillä on ravintoloita, meillä on kahviloita, meillä on elävää kaupunkia, elävää keskustaa. Ja uskon, että se on se virhe, mitä olemme tehneet. Eli emme ole riittävän hyvin ymmärtäneet tätä kaupan murrosta ja muita hyvinkin niin kuin laajoja maailmanlaajuisia haasteita, jotka myös muut kaupungit ja muut keskustat ovat nähneet. Ja siltä osin sanoin tuossa aikaisemmin, että meidän täytyy nyt todella pureutua tähän. Mutta sitten mikä tulee tähän ruuhkamaksuihin, me suhtaudutaan siihen hyvin pragmaattisesti, ihan kuten täällä Juhana Vartiainen ja Anni Sinnemäki hyvin sanoi. Ensinnäkin lainsäädäntöön täytyy vaikuttaa, eli tässä täytyy olla edunvalvontaa Helsingillä. Ja sitten kun ne tulevat voimaan, niin sitten tietenkin lähtökohta on se, että kyseessähän on ruuhkat. Ja ensinnäkin, jos meillä ei ole ruuhkia, niin me emme tarvitse ruuhkamaksuja. Mutta sitten, jos ruuhkamaksut tulee, niin lähtökohta on se, että niillä sitten rahoitetaan myös meidän oma joukkoliikennettä ja ennen kaikkea sujuvoitetaan sitä yksityisautoilua. Minä annan nyt tässä vielä Anni Sinnemäelle, kun sinä kovaäänisesti älähdit, kun Halla-aho puhui autoilijoiden kiusaamisesta, niin vastaappa vaan. No jollain tavalla se on aivan kauhealla tavalla sanottu. Ei tietenkään, eihän minkään toimen tavoitteena ole sellainen, että pitäisi kiusata autoilua, vaan tavoitteenahan nimenomaan on se, että me saataisiin sellainen keskusta, johon ihmiset tulis pandemiasta toipuvassa kaupungissa nykyistä mieluummin. Me saadaan täksi kesäksi Kasarmitorille terassi, josta ihmiset voi nauttia niin kuin he nautti Senaatintorin kesäterassista. Ja tämän päivän maailmassa, jossa täällä on mainittu hyvin esimerkiksi verkkokaupan kasvu ja se, että se haastaa niin kuin perinteistä kauppaa, niin silloinhan se meidän keskustan pitää olla sellainen, jossa tapahtuu asioita. Siellä täytyy olla jotain sellaisia asioita. Me ollaan tuotu keskustakirjasto Oodi, Amos Rex on auennut. Meillä täytyy olla keskustassa kulttuuria. Se, että keskusta on ainutlaatuinen, niin se ei synny siitä, että meillä jossain on autoja pysäköitynä, vaan se syntyy siitä, että meillä tapahtuu siellä mielenkiintoisia asioita. Ja sehän on se motiivi, että minkä takia me vaikka ajetaan sitä, että uusi arkkitehtuuri- ja designmuseo saa arvoisensa paikan Etelärannasta. Hyvä. Mutta tämä on musta epäasiallista
mahdollista sanoa, että jollakulla voisi olla tavoitteena kiusaaminen. Voisiko korjata sen käsityksen, joka täällä otettiin jotenkin itsestäänselvyytenä, että Helsingin keskusta olisi näivettymässä? Että sitten kun palataan normaalioloihin, niin meillä ei oikeastaan näyttöä siitä, että niin on käymässä, eikä se näy ainakaan kiinteistöjen hinnoissa ja vuokrissa, että sellaista, se on kiinnostava juttu, se huolettaa meitä ja monia pormestareita, mutta ei meillä näyttöä siitä ole, että näin olisi tällä hetkellä käymässä. Kyllä, ja mennään eteenpäin. Mä muistuttaisin tässä vaiheessa vielä kaikkia ehdokkaita, että pidetään ne vastaukset tiiviinä. Meillä aika alkaa kulkea eteenpäin ja kohta alkaa olla jo loppupuheenvuoron aika, mutta mennään Ammattiliitto Proon kysymykseen, jonka he ovat tehneet. Tietysti Helsingin keskustassa asuminen on sietämätöntä, niin kuin Halla-aho tuossa sanoi. Proon kysymys kuuluukin, että meillä työskentelee Helsingissä paljon ihmisiä, joilla ei ole varaa yksinkertaisesti asua Helsingissä, niin mikä teidän keinonne kohtuuhintaisen asumisen lisäämiseksi olisi? Ja otetaan sieltä vaikka Arhinmäeltä. Ei varmaan hintoja saada laskemaan tai vuokria saada laskemaan, mutta tämä jatkuva valtava nousu, niin se pitää saada pysäytettyä. Ja siihen on 2 asiaa. Ensimmäinen on se, että meidän pitää rakentaa lisää asuntoja. Mutta yksin se ei riitä, että rakennetaan lisää asuntoja, vaan oleellista on myös minkälaisia asuntoja. Meidän pitää rakentaa entistä enemmän omakustanteisia, kohtuuhintaisia vuokra-asuntoja, asumisoikeusasuntoja ja omistusasuntoja. Et jos Helsingissä työssä käyvä ihminen haluaa asua omistusasunnossa, hänellä pitää olla mahdollisuus siihen, tai jos haluaa asua vuokralla, niin mahdollisuus asua vuokralla. Ja se lähtee siitä, että mitä enemmän tehdään niitä, jossa asukkaat maksavat kyllä vuokrassa tai asunnon hinnassa kaikki ne kustannukset, joita tulee, mutta kukaan ei vedä välistä, niin se on se ratkaisu, jolla me saadaan painettua hintoja alas. Sen vuoksi me tarvitaan lisää kaupungin vuokra-asuntoja, muiden yleishyödyllisten vuokra-asuntoja. Ja sitten me tarvitaan myös omistusasuntojärjestelmä, jossa korjataan nykyisen hitaisin ongelmia, mutta pidetään kiinni siitä periaatteesta, että myös kohtuuhintaisia asuntoja on tarjolla myyntiin. Hyvä. Ja entäpä sitten RKP:n Eeva Biaudet? Onko realiteetti se, että pieni- ja keskituloisten ihmisten on muutettava Vantaalle, kehyskuntiin ja Helsingissä sitten asuvat vain hyvätuloiset ja ne, jotka elävät yhteiskunnan asumistukien varassa? No ainakaan se ei tällä hetkellä ole niin. Kyllähän Helsingin kaikissa kaupunginosissa on myöskin aika pieniä asuntoja ja eri hintaisia asuntoja, mutta tietenkin se on haaste. Kyllä me varmaan jokainen tunnetaan se nahassamme, vaikka ei olisikaan pienituloinen, että asuminen on kallista Helsingissä. Ja itse asiassa minusta Paavo Arhinmäki piti erittäin hyvän puheenvuoron, kun hän just korosti tätä monimuotoista rakentamista ja tuottamista. Ja itse ajattelen, että Helsingin pitää sen lisäksi vielä olla mukana tarjoamassa henkilöstölleen henkilöstöasumista, joka olisi kohtuullisempaa hinnaltaan, koska muuten me emme saa työntekijöitä meidän töihin. Samoin opiskelija-asumista. Henkilöstöasumista, siis pitäisikö kaupungin tarjota työsuhdeasuntoja? Mitä tämä tarkoittaa? Kyllä, mun mielestä se voi tarkoittaa sitä, ja meillähän osittain onkin sitä jo, että sitä pitäisi ehkä vaan olla sit vähän lisää. Et jos ajattelee varhaiskasvattajia tai terveydenhuollossa olevia ihmisiä, niin se on ihan välttämätöntä. Myös matkustaminen on tietenkin kallista, olkoon se auto vai ei. Ja mä luulen, että tähän aikaisempaan keskusteluun ehkä on, mun mielestä se oli vähän outo tämä ajattelu, että on autoilijoita ja ei-autoilijoita. Mä luulen, että tänä päivänä ihmiset on kävelijöitä, pyöräilijöitä ja sitten käyttää autoa sit joskus, kun tarvitsee. Anteeksi, ei enää liikenteestä. Mutta se kustannus on siellä kyllä. Annetaan vielä tästä sitten Tiina Ahvallekin, mutta otetaan tähän väliin, kun näin, että Anni Sinnemäki tuolla nosti heti käden pystyyn, kun tuli nämä henkilöstöasunnot puheeksi. Anni Sinnemäki, voisiko Helsingissä olla siis kaupungin työntekijöiden työsuhdeasuntoja? Helsingissä on kaupungin työntekijöiden työsuhdeasuntoja ja ehkä ihan lyhyesti tästä teemasta, että todellakin meidän ainoa keino vastata siihen, että kaupungin työntekijät ja yksityisen sektorin työntekijät löytää tästä kaupungista asunnon, on se, että me rakennetaan riittävästi erilaisia asuntoja ja monille kaupungin työntekijöille esimerkiksi asumisoikeusasunnot, kaupungin omat työsuhdeasunnot tai kaupungin vuokra-asunnot tai muut säädellyt vuokra-asunnot on todella tarpeen ja niitä täytyy rakentaa lisää niin kuin sitkeästi ja kunnianhimoisesti jatkaa sitä linjaa, jota olemme tähän mennessä tehneet ja olemme yhdessä valtuustossa myös päättäneet, että nostamme tätä asuntotuotantotavoitetta vuodesta 2023 lähtien. Ja Tiina Ahva, olkaa hyvä.
Jes, kiitos. Mun mielestä siis ainoa kestävä ratkaisu tähän on siis yksinkertaisesti rakentaa enemmän asuntoja. Se on markkinoiden tasapainon laki, kysyntä ja tarjonta. Itse asiassa tähän liittyen, no ensinnäkin näen, että siis tämä tapahtuu nimenomaan rakentamalla korkeammalle. Me rakennetaan aika matalasti vielä Helsingissä, eikä mun mielestä korkeat talot millään tavalla pilaa tämän kaupungin imagoa toisin kuin joskus välillä kuuluu puhuttavan. Se, mikä mun mielestä on olennaista, on, että nämä asunnot on keskenään erilaisia myös, että meillä on paljon tilausta pienille, siis hyvinkin pienille yksiöille, missä vaikka opiskelijat haluaa asua, mutta sitten meidän on oltava hyvä kaupunki myös lapsiperheille. Mutta ehkä vielä semmoinen pointti, mä ihmettelen välillä sitä keskustelua Helsingin kasvusta, mihin tunnetaan suhtautuvan hyvin ideologisena juttuna, että kokoomus haluaa sitä aivan ehdottomasti ja perussuomalaiset ei missään nimessä halua sitä. Kun kysehän on siis jokaisen yksittäisen ihmisen yksittäisestä muuttopäätöksestä. Me emme välttämättä pysty niitä kontrolloimaan kovin paljon, mutta se on selvää, että edes nykyisille asukkaille meillä ei ole riittävästi asuntoja, niin ainakaan mitään asuntotavoitteita meidän ei pidä missään nimessä madaltaa. Mä kysyisin tässä vaiheessa Nasima Razmyarilta itse asiassa, että kun koko ajan puhutaan, että asuminen Helsingissä on niin kovin kallista, mutta että onko se edes tavoiteltavaa, että meillä asumisen hinta laskisi, koska sehän tarkoittaa sitä, että me ollaan taantumassa? No se on totta, että jokainen, joka omistaa asunnon, niin lähtökohtaisesti ei halua, että oman asunnon hinta laskee. Mutta sitten yhteiskunnan meidän vastuu on miettiä, että millä tavalla me rakennamme niin, että meillä on myös niitä kohtuuhintaisia koteja, kohtuuhintaista asumista. Ja siinä tietenkin tämä ARA-tuotanto on erittäin tärkeä, mutta myös kaikenlainen muu välimalli, eli sopii ihmisten eri elämänvaiheisiin ja eri elämäntilanteeseen. Mutta kyllähän Helsingissä pitää pärjätä omalla palkalla, ja jos palkasta yli puolet menee asumiseen, niin eihän se ole millään tavalla suotuisa ja järkevää, ja sen takia on tärkeää myös puhua Helsingin kaupungin työntekijöiden palkoista. Mutta lähden siitä, minkä täällä moni on sanonut, meidän täytyy rakentaa lisää, meidän täytyy ennen kaikkea rakentaa lisää nimenomaan tätä ARA-tuotantoa, joka lähtee siitä, että myös vuokrien hinnat ovat hyvin erilaisia kuin esimerkiksi sitten tässä sääntelemättömässä asuntotuotannossa. Mutta miten sitten, Razmyar, kun te puhutte paljon tästä vaikkapa pienituloisille tarkoitetuista asunnoista, niin useinhan sitten rakennetaan hyvin pieniä asuntoja. Entäpä tämä puoli sitten? Tämä on erittäin tärkeä. Itse asiassa olen puhunut paljon tästä asumisen väljyydestä ja siitä, että kyllä se asunnon koko on myös tietynlainen yhteiskunnan hyvinvoinnin mittari. Että jos asuntojen koko vain pienenevät, niin eihän se ole hyvä mittari siitä, että kasvaako meidän hyvinvointi. Me tarvitaan erilaisia asuntoja, me tarvitsemme myös niitä yksiöitä, mutta yhtä lailla myös perheasumista. Kyllähän näiden yksiöiden määrähän on pysynyt aika lailla tasaisena ja nyt olemme lisänneet perheasuntojen määrää, mutta valitettavasti asumisen väljyys on pienentynyt. Eli myös niistä perheasunnoista on tullut yhä pienempiä. Hyvä, ja kiitos oikein paljon teille. Me jatkamme keskustelua vielä hetken teidän kanssa, mutta nyt tässä vaiheessa Alfa TV lopettaa ihan pian lähetyksensä, koska siellä alkaa Hjallis Harkimon eli pormestariehdokkaan, joka ei täällä tänä iltana ole, oma ohjelma.